erittäin hieno intro kyllä. Se on kyllä sitä. Nimenomaan. Hieno intro. Eli tervetuloa tähän näin tähän Muun TV:n uuteen. Ei tätä nyt oikeastaan voi miksikään uuteksi sanoa. Tämä on meidän yömyöhään äänitetty, nauhoitettu GTA 5 spesiaali YouTubessa. Ja kuka siinä vieressä on? Kerropas vähän itsestäsi. Mä oon Markus, mä oon 26-vuotias ja mä tykkään videopeleistä. Ja tykkäät kävellä rannalla alasti öisin. Kyllä. Varsinkin tällä syksyllä. Nimenomaan. Mutta mitä tästä nyt sit voi sanoa? Tää on varmaan niin kuin kaikkein odotetun, vuoden odotetuin peli. Siis tää on vuoden odotetuin varmaan niin kuin pelitapahtuma, vaikka tulee uusia konsoleita sun muita. Et tää on niin kuin se peli, mikä varmaan on syö eniten seuraavan sukupolven konsoleiden myyntiä, kun jengi pelaa GTA 5, niitä ei paskaakaan kiinnosta Pleikka 4 tai Xbox One. Niin, paitsi... niin, no, siis valtavirta pelaajia varmaan. Se on varmaan näin. Onko tästä jo tullut jonkinlaista uutista siitä, että tuleeko tämä heti lanseerausvaiheessa uudelle konsoleille? Siitä ei mun käsittääkseni vielä ole ihan täyttä varmuutta, mutta eiköhän se tule. Kyllä tämä on sen verran iso peli, että eiköhän tämä sitten parannetulla grafiikalla sun muilla tule. Joo, mutta en mä usko, että tämä tulee niinku lanseerauksessa. Ei lanseerauksessa, ei. Hei, siis, nyt tämä peli alkaa. Nyt alkaa. Hetkinen, lähtikö tämä peli oikeasti käyntiin? Joo, tässä näyttäisi, että ollaan ryöstämässä pankkia. Mut onko se hallinnan? Joo, mä hallinnoin tätä. Okay. Onko tämä nyt sitten Michael tämä? Yksi pelin kolmesta päähenkilöstä tässä ohjattaman. Jaha, nyt sä päätät, että ammut sen. Ammu ne! Se varma? Ei, kun mä laitan ne tonne vissiin tähtään noita, että mä saan ne tonne kaappiin. Niin. Eikö pysty ampua? Voin mä varmaan ampua, mut haluuks mä? En mä tiedä, jos sä oot paska jätkä. Ei, kato. Hoidetaan asiaa ilman turhaa säätää. No niin, kato, nyt teljätään ovia. Sä oot sitten niinku todella hyvä ihminen. Okei. Okay. Okei. Okay. Puhelinpommi. Katos. Tää on voidaan puhua kuitenkin aika näyttävästä pelistä, niin kun otetaan tästä niin kuin ensifiilikseen. No... Kyllä tää niinku jokseenkin... Siis kyllä tää niinku... Tää näyttää kyllä niinku... Siis todella hyvältä. Tää on erittäin hyvän näkö. Siis katso, tässä on niinku lätäkköjä lattialta loiskuu ja... Joo. Siis en mä... Siis, mullahan on pakko tässä jälleen kerran sanoa niinku... Ja tunnustaa, että... En mä ikinä enää pelannut GTAta. Et ole ikinä pelannut yhtään GTAta? En yhtään. Okei. Okay. Mä oon nähnyt joskus GTA alkuperäisen. GTA niin NS1:stä. Okei. Okay. Et sitä on pelattu. Mut mitä? Mä en ole edes nähnyt pelattavan tätä. Mitään GTAta. Just. Oh, no ja Michael, hän on siinä vähän nuorempana poikana. Kuin railereissa. Mikä tää valikko tossa oikeassa? Mä pystyn katsomaan näköjään valitsee, Et ketä sä pelaat? Niin. Aha, okei, eli mä painan alaspäin. Ja nyt mä valitsen sitä toisen jätkä. Eli... Ammu kaveria tosta headariin. Noin. Okei. Okay. Mitäköhän sen olisi voinut muuten tehdä? Varmaan voinut ampua Michaelin tosta, se on game over. Joo. Tässä pelissä tulee olemaan niin paljon eri vaihtoehtoja varmaan tehdä juttuja ja jossitellaan, että mitä olisi tehty. Että... Joo, siis, tää on... Minäköhän mun pitää mennä tää taas? Tää on mulle vähän kyllä niin kuin sä sanoitkin tässä, niin on tää ihan pirun nätti. Siis tähän mennessä niin näkee tämän pelkästään tämän pienen niin kuin jonkun luolan jossain pankin kellarissa. Että ei tässä siinä se ole. Sun pitää mennä varmaan jostain ovesta tuolta. Eikö sanoa, take cover? Tämä antaa meistä kyllä niinku ammattilaismaisen kuvan niinku heti. Nimenomaan. Tässä on hirveästi kyllä ohjustettu. Mitä jos mä vaan menen tuohon ovelle, mitä käy sitten tapahtuu? Ei. Take cover. Aha. Onko se joku valikko? Ei. Joo, ota se työkaluboksi, siitähän se on se kaikki kiinni. Get your fucking head down. Noin. Eli okei, R1 näköjään menee suojaan.
Sitä ei missään vaiheessa olisi kyllä meikäläisellä avattu. No, mutta joka tapauksessa. Elikkä tässä siis tosiaan mun GTA-historiasta sen verran, että noin ylhäältäpäin kuvat GTA:t jäi meikäläiset kyllä ihan kuriositeetiksi. Joo, sä olet jotain 2-vuotias. No mä olin jotain 2 vuotta. Kyllä mä siis pelasin niitä PC:llä ja muistan niinku, että oli hauskaa ajaa ihmisten yli mukaan. Ja... Aha, no niin nyt. Nyt tulee heat. Joo, nyt mentiin heti suojaa. Tää on se juttu oikeastaan, mikä mulle näistä... Erittäin tästä... hyvin toimii muuten ampumamekaniikka. Kyllä tässä on sitä Max Payne 3 nyt. Aja. On ympätty tähän mukaan. Et siis tosiaan joo, GTA 3, Vice City, San Andreas on mun niitä oikeita GTA-kokemuksia sitten. Niitä tuli pelattua paljon. Okei. Mutta nelonen oli kyllä mulle semmonen tosi kova pettymys. Et sen takia mä oon oottanut, että tästä tulee nyt se uusi iso peli sitten. Tämän vuoden lopuksi, että on sieltä tulossa tietenkin Ubisoftin pelejä, mitkä kiinnostaa, mutta kyllä tää on varmaan se kaikista mielenkiintoisin. Tää niin kun, mulle tää niin kun jotenkin siitä lähtien, kun tästä julkaistiin näitä pankkiryöstökuvia tai jotain näitä niin kun ihan ensimmäisiä promokuvia, niin mulle jotenkin välittyi tästä se, että tässä saattaa olla tällaista, niin kun, just tällaista Heat-tyyppistä. Niinku pankkiryöstä meininki. Ja kyllähän tää nyt vähän vaikuttaa siltä, että niinku aseet laulaen pankista. Tähän joku mun mielestä Rockstarilta siis oli antanut lausun, että hän on nyt niinku yhdistetty heidän 3 edellisen ison pelin parhaat osat. Eli siis nimenomaan GTA 4:stä otettiin nämä isot ryöstöt ja nämä, että suunniteltiin joku pankkiryöstö. Ja mikä munkin mielestä oli sen pelin parasta antia, vaikka se muuten oli kyllä tosi kova pettymys mulle. Ja sit otettiin tää iso kartta ja vapaat lataustauottomat alueet. Red Dead Redemptionista ja sitten Max Payneista tää toimivampi taistelu. Ja kyllä tässä näkyy, että kyllä tää ammuskelu on siis niinku ihan eri tasosta kuin esimerkiksi GTA 4. No siis mä en voi sanoa oikein, että on yhtään mitään, kun mä en siis sitä nelosta pelannut lainkaan. Tässä on semmoista niinku vähemmän säätöä kaikin puolin. Mm. Tää niinku todellakin toimii. Eli tässä päästellä jollain rynnäkkökiväärillä menemään. Aha, toi on vähän. Pystytkö tässä vaiheessa ottaa jo? Ei, et pysty ottaa mitään autoja. Mä veikkaan, että tää on nyt siis... Prologia kun pelataan, niin tässä nyt on tää tutoriaalimainen, että kaikille selvitetään, että mistä tapahtuu tää tappaminen. Ja näköjään noi kaveritkin osaa siis ampua ihan. Tai osaa ampua. Siinä on getaway car, eli siis sit lähdetään farmarilla karkoon. Nähtävästi joudun ajamaan sitten, että... Joudu ajamaan, on siellä on oma kuski. Kato joo. Joo, elikkä... Vauhdikkaasti lähti peli käyntiin ja sit... Mä nyt kyllä oikein pääsen yli tästä, kuinka hyvän näköinen tää peli on. No siis niinku tää näyttää niinku tosi hyvältä tässä näyttää niinku, mut niinku eihän oo hahmoanimaatiot oo mitenkään niinku ihan niin, käsittämättömän hyviä. Ei, kyllä tossakin ikkuna meni hajalle, niin oli vähän tollasta, mutta No mut siis... Noni ja kuskitipa, noni. Niin siis ei toi niinku mitenkään niinku huono tietenkään, mutta niinku nää on näitä pikku juttu, millä ei paskaankaan merkitystä loppujen lopuksi siihen peliin. Ei, mut siis mä ajattelin, että tais paljon karumpi. Okei, nyt ollaan sitä autoratissa. Aha, kato. Ja heti lähti. Mä painan nähtävästi käsijarru heti aluksi. Eli tossa niinku tuttu GTA-tyyli, ryösti pankki, hirveästi hilloa, taskut täyteen ja sitten ammuttiin kylmän viileästi mitä 50 poliisia tossa. Ja nyt yritetään päästä jonnekin junalle. Lunta sataa. Aha. Beat the train. No, sieltä tulee. Jos pitää joko ehtii junaa ennen tai ehtii junalle. Okei, okay, skriptattu. Joo. Mutta toi on niinku magee toi äsken, kun ajettiin tuolta noin niinku karkuun sitä pitkään suoraan, niin siinä oli se aurinko siellä horisontissa, kyllä, joka toi valaisuefekti, niinku mikä nyt tossa näkyy kanssa. Joo. Niin toihan on niinku aika siinä mielessä helvetin niinku hienosti tehty. Kyllä tässä ääninäyttely, se mikä tästä omalta pärätykseltä taas saa selville, niin sekin on ihan tuttua GTA-laatua, että tässä on persoonallisia tyyppejä. No niin justi. Näytti ihan TRG, joten se ampuu. No heti sä rupeat tappelemaan jotain aseita. Vitu ase hullu. Oi, kato! Onko siinä luotiliipi? Näyttää se. Tämä on prologi, niin totta kai nämä jää kiinni. Mä en... Joo.
Siis pakkohan näyttää jäädä kiinni siis tähän siis koko mun käsittääkseni, mä oon yrittänyt pitää kyllä tosi itteni niinku spoileilta vapaana tämän pelin osalta, mutta mun käsittääkseni jos toi nyt on Michael toi ruutupaitainen kaveri tossa noin, niin et se nyt ainakaan ei olisi mikään niinku linnakundi tässä pelissä, mutta okay. Tämä tosiaan tuli niinku aika yllättäen, että se nyt tämmönenkin prologi oli. Mä ajattelin, että suvetaan tavallaan heti nykyhetkeen menee. Tämä oli 9 vuotta siis ennen nähtävästi pelin alkutapahtumia. Siis ongelma mun mielestä on näissä näin aina tämmöisissä niinku prologeista ylipäätään pelin tapahtumissa, että missä se on niinku laskettu, että tuut jäämään kiinni. Niin. Niin, että vihollisia tulee vaan niin helvetisti sitten. No siellä on just sillä, että ne uusiutuu nurkan takana ja sieltä tulee niin paljon, että sä et ehdi ampua niitä kaikkia ja loppujen lopuksi joku pääsee lähelle ja sitten on skriptattu tapahtuma. Että niinku joku, tiedätkö sä, niinku iskee sulle hilut kinttuihin. No se on just tätä. Ja siis niinku, mä niinku vaan odotan sitä, että miten se on tässä toteutettu nyt. Niin, no siis, kuinka hyvin se on. Vähän sotii tämän pelin tämmöistä vapautta ja perusideaa varten. Ilmeisesti tämä pääsi karkuun. Tämä oli näyttävästi Trevor, joka pääsi karkuun. Kaverit jäi sinne tonttiin makoilla. Eli toinen pelin 3 ilmoitetusta päähenkilöstä oli tämä, joka juoksi haneen. Mä en ole yhtään tutustunut tähän näin, että minkälaisia hahmoja tässä nyt pitäisi sitten olla. Niin. Tämä on siis jälleen kerran yrittänyt spoilivapaasti päästä, mutta siis... Sen mä tiedän, että tässä on 3 päähahmoa. Joo. Ja jokaisella sä pystyt pelaamaan. Joo, ja just itolle, niin kuin tuossa näytettiin, niin vaihtelee. Että vaihtamalla niitä kesken kaiken. Ja tuossa nyt Michael taas sitten kuitenkin, vaikka se sai osuman, niin kaveri hautajaisesta. Ei mitään käsitystä, kuka toi on. Siis tää oli yksi siis pankkiryöstäjistä tai rosvoista. Okei. Okay. Ja nähtävä se 3. kaveri, se blondi, sit kuoli. Tai... No, kyllähän se kuoli muun muassa 50 poliisia ja se kuski. Siellä kuoli 50 FBI:ta ja kaikkea kuoli. Ja... Sivullisia ei ammuttu yhtä, että kukkahan tätä redettiin. Eikö huumeita ei ole vedetty vielä? Okei. Okay. Hei, muuten nyt kun me tehdään tätä näin, niin, niin kun mehän ilmoitettiin etukäteen Facebookissa, että me tullaan tämmöinen yöllinen pelaaminen tästä heti suorittaa tuoreeltaan, niin jostain syystä niin kun jengi niin kun kyseli sitä, että milloin tässä näkee tissejä. Sulla oli joku juttu tästä näin, että sä olit niin kun tutustunut näihin niin kun pikselitisseihin näistä aiemminkin ja sanoit, että tässä pelissä ei ole aiemmin näkynyt paljaita tissejä, että ne on kaikki pikselöitä. No siis ainakaan mä en nyt ole noissa mun konsoliversioiden seikkailussa. Tietysti modeillahan saa PC:llä varmaan ihan mitä vaan, mutta en ole kyllä siis niin kun paljaita tissejä, en ole tässä pelissä nyt ihan hirveästi kyllä nähnyt. Okei. Pelisarjassa. No mut siis mä nyt veikkaan, että me ollaan kyllä vähän niinku velkaa näille meidän katsojille. Että me... Yritetään löytää niin. Tissit. Siis mä luulisin, että niinku tässä seuraavan 1.5 tunnin aikana meidän pitää löytää tissit. Paljaat mielellään. Että niinku kunhan tässä nyt näistä alkulöpinöistä päässään ja päässään varsinaisesti siihen vapaaseen pelaamiseen, mitä mä nyt oletan, että tämä peli niinku ylipäätään tarjoaa. Niin. Mut missä vaiheessa? Missä vaiheessa tämä nyt tämä mä kyllä veikkaan, että tässä aika pitkälti kädestä pitää viedä nämä ekat pari tuntia. Tietenkin voi yllättääkin. Tässä näköjään Michael vähän vanhempana herrasmiehenä on. Onks hän nyt psykiatrin luon? Ilmeisesti. No joku palaveri tässä on menossa, mutta tosiaan yritetään päästä tonne liikenteeseen ja katsoa, jos olisi joku strippibaari tai joku Santa Monica Boulevard. Niin. En mä tiedä, onko siellä paljaat tissejä, mutta kyllä siellä varmaan tämän ruoanluvista välillä. Nudistiranta. Olisiko siellä? Tässä pelissä on varmaan nudistiranta, kun me katsottiin tätä karttaa, niin toihan aivan jumalattoman koko ajan tämä pelialue. Että... Joo, sä ostit tämän pelin itse. Tämä on pitää muistaa, että, niinku, että Markus on uhrannut 64-95 tyyliin sen takia, jotta me saataisiin tämä peli teille nähtäväksi näin nopeasti. Itse asiassa vähän enemmän vielä. Mä otan tämmöisen erikoisversion, mutta sehän ei muuta asiaa. Että... No ei tietenkään, sä uhrasit paljon enemmän. Joo, kävin tossa plus, että me ollaan myös uhrattu nyt niinku, jo aika... Niin, hyvä unet tältä yöltä. Tämä pitää myös niinku, muistuttaa, että me ollaan aikamoisia marttioita. Siinä oli aika lähellä. No ei lasketa. Sillä oli isot bikinit ja... Isot bikinit. Mummon bikinit. Joo. Mutta onhan tämä, kato, no ihan hyvin toi vesikin. Kyllä on makenne. Kaikilla naisilla vähintään D-kupit tässä näin. Tietenkin. Koska olemme ei, Amerikassa. Ei vitsi, kato. Joo, Hasselhoff. Nimenomaan. Näitä oli vähän pienemmät tissit. Tissejä on monen kokoisia tässä pelissä. Tossa oli B. No kato, joo. B. Nyt on kyllä tiukka tosi. B. Aha,
Kato. Tuossa oli tiukka C. Joo. Joo. Kato. Grönberg on mallinnettu tähän peliin. Jarkolle terveisiä. Joo, Jarkolle terveisiä. Sinne vaippavaihto rumba. Katos. Aha. Toi on joku niistä päähenkilöistä vai? Joo, käsittääks niitä Franklin. Joo, mä nuori musta kaveri. Sen verran spoilasin, että mä oon nähnyt ton toisen jäpän tuossa mainoksessa, mikä meillä on pyörimässä kanavalla. Tää on tää sinipaitainen kaveri. On tota. Kato, ei. Ensimmäinen N-wordikin tuli. Vaikka on vähän tämmösiä pökkälän näköisiä, kyllä on aika ilmekkäitä on kuitenkin. On, on siis kyllä mä niinku veikkaan, persoonallisuutta löytyy. Se mitä mä Rockstarin peleistä niinku tiedän, muun muassa niinku Max Paynestä, niin tota, näissä on aina ollut se käsikirjoitus. Kyllä, se kyllä, juttu. Näissä on niinku iso et tarina. Ei niinkään se, niinku, se niinku, sillä lailla, että nää keksis pyörää uudelleen. Mm. Mutta se, että tämä käsikirjoitus, jonka ympärille se toiminta rakennetaan, niin se on ollut niinku, huippuluokkaa. Kato, nyt ohjataankin sitten Franklinia. Mutta se, että niinku sanottaa, niin mulla ei ole minkäännäköistä kokemusta tästä GTAsta. Ja mä, niinku, nyt mulla on niinku, tilaisuus vähän niinku, saada tuntumaan siihen, että mitä helvettiä se hype näissä katos, nyt tuossa on niinku selkeästi Audi R8. Ai nyt sä rupeat katsomaan. Ja Ferrari. Nyt ruvetaan tota pölliä autoja. Mikäs tää, onks tää niinku... Olisiko tää California uusi tää? Ferrari. Oot sä oikeesti ei, joku kyllä, tommonen niinku bensalenkkari, mä... et sä oikeesti tunnistat noita täällä? En tiedä, joku voi korjaa, mut siis kyllä tää niin tällä Ferrarilta näyt. Kato! Kaverit ei, lähti joyride. Tässä on niinku... Jos sä otat avoauton, niin sä voit käytännössä jostain nostaa aha sen niinku katonta ja laskea sen. Aha, tietenkin. Totta kai vaan. Ajatuntumasta aika tämmönen kelluva tää on. Mut kun no, otat terävämpi. Sä ajat tommoista niinku Audia. Joo, se tosi niinku, jos sulla on joku vanha lotja tossa noin, niin kyllähän se voi olla paljon niinku... Joo. Kyllä tää niinku hyvin GTA-maine on tää ajatuntuma. Eli hauska. Tee käsijarrukäännös. Kato. Näytti hyvältä. Vasemmalta. Joo, yritän katsoa. Hei, karttaa on tullut näköjään parannus. Näyttää tommoset niinku... 3D-kartta. Vähän niinku joo. Siinä on tommonen perspektiivi antaa... tullut tohon enemmän. Ja näköjään kaverit antaa tietä, kun ajetaan. Mulla tulee aina näistä tämän tyyppisistä, niinku, ja varsinkin tästä kuvakulmasta niinku ajopeleissä aina vähän pää kipeäksi. Minkä takia? Se siis, vauhdin niinku, tuntui liikaa? Ei vaan siis toi niinku, just toi perspektiivi, toi, niinku, että niinku, tavara liikkuu ympärillä tavallaan tossa noin. Että toi laajempi niinku, kuvakulma silloin, kun pelataan tästä niinku, kolmannesta persoonasta. Sen no, takia mä pelaan aina autopelit muun muassa puskurinäkymältä. Joo, mä ymmärrän toonkin kyllä. Aha, kato kaveri vetää tää puomien läpi. Eli näköjään Franklin on tämmönen autovarkauksiin erikoistunut kaveri tässä pelin alussa. Onko tässä minkäännäköistä vaurio niinku mallinnista näissä autoissa? On tässä varmaan. Mä nyt jotenkin lähdin refleksinomaisesti sille, että tää on niin siisti auto, että mä haluun mällää. Mutta eiköhän tässä tapahdu kyllä jotain. Että... Mä just vähän niinku siihen viittasin, että sä voisit niinku vähän mällätä sitä. Mällätään tohon. Okei, okay, tuliko siihen... Eikö tää sanoi, no kato kyllä siellä joku tommonen musta tuhro tuli tohon etupuskurireunaan. Okei, joo tommonen. Kyllä tässä varmaan autot menee niin... Aha. No oikealle. Oho. Tehdään tämmönen hieno taktinen 3 pisteen käännöstys. Ootsä muuten etukäteen lukenut vasemmalla? Ootsä etukäteen lukenut tästä näin, että kuinka paljon erilaisia autoja tai näitä tässä siis oikein on? Tässä on enemmän autoja mun käsittääkseni. Oliko peräti niin, että siis kaikissa aikaisemmissa näissä 3D GTAs niin kuin yhteensä? Eli oliko yli 240 autoa tai jotain, tällaisia? Saatan vetää hatusta nämä luvut, mutta siis tässä on kaikkea tosi paljon. Lääniä, kato, siihen meni. Jengi näyttää sentteriä tuolta ovesta, kun ajaa kylkä. Joo, tosiaan siis lääniä on enemmän kuin, oliko se nyt RDR:ssä, San Andreasissa ja GTA 4 yhteensä. Okei. Biisejä, lisensoituja biisejä tähän on joku 250 kans mun käsittääkseni näistä radiokanavista. Katsotaanpa radiokanavastakin. Täällä on pari puhekanavaa, mitkä on aina GTA:ssa ollut niitä klassikkokanavia. Eiköhän siellä ole Laszlo taas.
kertomassa elämän viisaksi. Tämä kaveri vetää muuten koko ajan niin vastaantulinen kaista. Nyt varmaan vedetään parkkiin pikkuhiljaa. Valot menee päälle. Kiiltää muuten makeista noin pinnat tuossa autossa. Aha. No. Mistä se muuten menikään se katto takaisin päälle? Se oli tosta D-padista tai tosta. Olikohan se oikealle? Onko se oikealla? Joo, joo, kato. Siitä lähtee. Ohan tää nyt siis. Joo, siis tää on äärimmäisen tärkeä elementti tässä niinku pelattavuudessa on se, että niinku, et sä saat yhdestä napista laitettua sun autossa katon päälle. Et jos vaikka sattuu satamaa tai kyllä, jotain niinku tukka menee niinku niin sykkyrälle siitä. Se muuten onkin tässä tota ollut monella tota mielessä, että kuinkahan paljon tässä on tätä kustomointia, että pystyykö se esimerkiksi laittaa jengillä afroja tai jotain muita, vai nämä on selkeästi kuitenkin tosi itsensä näköisiä nämä hahmot. Niin. Että kuinka paljon sitä voi mennä säheltää sitä palettia sitten. Että mikä mun mielestä olisi... Kato, toi hajottiin niinku tuulilasin. Joo, se on ihan paskana tuon auton. Se meni tuulilasit sisään tuohon autoon. Ja nyt lähdetään ajaa kilpaa vissiin sitä. Ei. Nyt harjoitellaan tätä GTA-peleihin niin todella perinteistä, että miten saadaan poliisit häipymään kannalta. Joo. Joo, siis GTA on niin kuin mun käsityksen mukaan aina ollut niin kuin loogisista loogisin niin kuin tämä niin käytännössä-malli. Kuten esimerkiksi just tossa, että niin kuin, poliisi on niin kuin ajanut jo katolleen ihan ilman sun apuakin. Että, joo. Et, siis... No ei, tämä nyt tavallaan, niin kuin, sehän mallintaa vaan todellisuutta. Eikö tässä just joku niin kuin poliisiauto ollut? Oli joo, Helsingin kolari, kyllä, just, kyllä, aivan. Ja tämä näyttää tota vähän tälleen... Missäs pelissä nyt oli tämmönen? Tää niinku näyttää nää lähellä olevat kyttä tota sumput aika pitkältä. Ja sit vaihdat välttää näitä. Tästä tulee nyt tosi elävästi mieleen joku ihan äskettäinen peli. Joo, siis mulla on... No Saints Row 4 se oli ainakin, mut siis tota... Et sä mainitsit, niin toi... Et niinku ei oo semmoista aluetta, missä pitää päästä pois, mikä mun mielestä on ollut aina ihan hanurista, vaan tota niinku tää näyttää lähellä olevat poliisiauto, mut sieltä tulee esimerkiksi tosi, vastaan. Tosi niinku... No nyt se niinku näki muuttaa se tää taas niinku... Hitto, niin kuin, nyt muakin rupes vaivaamaan, että missä pelissä tää on nyt ollut. Niin kuin, nyt ollaan taas niin kuin hälytysvaihe on jossain tuolla ja päästiin muotoon. Driveri? Olikohan driveri? Driveri San Franciscossa taisi olla vähän saman tyyppinen. Nyt sä näet tuolla eessä, mutta se kattoo niin kuin eteenpäin. Et onks tää niin kuin nyt se, että jos mä niin kuin ajan tässä ihan kiltisti perässä niin kuin, niin... Kokeile. Nyt sä käyt ympäri. Niin, tossa on toi tähtiluokitus tuolla ylhäällä, niin onks toi nyt sit se etsintäkuulutus? Joo. Et tuplatähdet. Et aina tämmöis se, että nyt, niinku, poliisi ei ihan niinku, selkeästi unohda mua ihan jos mä tota, vaan niinku, ajelen, että mun pitää niinku, tehdä tällä asialla nähtävästi jotain. Et on kyllä antanut mulle mitään muuta kuin, että Lose the Cops sanoi jotain, että nähdään jossain. Oho, no niin, siinä tuli taas vakuutusyhtiölle asia. Joo. Tosiaan, siis otan vähän kritiikkiä takaisin tässä ajomallinnuksesta. Kyllä tää, ainakin siis tällä autolla, millä mä nyt ajelen, niin on tää niinku huomattavasti parempi kuin GTA 4. Se oli esimerkiksi tää Infernuksella ajeleminen, mikä oli yksi näitä parhaimpia ralli-urheiluautoja siinä, ei ralliautoja. Mettä ne ylös, oikein. No, mennään. Käydä katsoa vähän maisemia, jos tässä päässä on. Onko tää Vinewood Hills, missä on tää niinku Hollywood-tyylinen kyltti jossain täällä? Ei, siitä tulikin mieleen, olisiko meidän pitänyt katsoa heitä tätä karttaa vähän. Eli tota, tässä on tämmönen Fog of War-tyylinen ratkaisu. Joo. Ja tota, pääsenköhän mä nyt tota, tässä on mappi, miten tota pystyy niinku zoomailemaan ees taas, pystyykö sitä zoomailemaan? Näin. Joo. Eli tota, tässä on tää niinku tää alue, missä me ollaan nyt niinku hengailtu, ajeltu. Joo. Onko tossa nyt se reitti, että mihin sun pitää ajaa? Mun nähtävästi pitää mennä, että paino äsken selektiä, niin sieltä tuli, että tuota destination. Okei. Okay. Ehkä tässä nyt on sit se, että vedetään vaan käpäri käännös. Ei, mene tosta mäkeä alas vasemmalla. Nimenomaan. Offroadi. Joo joo. Kato, niin ihan hyvin toimii. Ai hyvin. No, pikkusen tulee pintavauriot. No niin, ja se meni ihan... Kato, se meni niinku leffois, ihan suoraan ja suora tie vaan. Paitsi leffassa se olisi niinku räjähtänyt semmoisessa jättimäisessä tulipallossa. Kyllä tässä oli varmaan tietysti, että joo, toi tähdet niin paitsi, että tämä on yksi sankareista, niin ei tietenkään. Ei tietenkään. Jos tämä olisi ollut koominen sivuhahmo, niin se olisi niin kuin räjähtänyt ja sitten se olisi kaivautunut sieltä hyllystä ja heittänyt jonkun one-linerin. Samanlainen urheilu kaverilla oli. Tota, joo, elikkä strippibaariin pitäisi päästä. Mä en nyt tota, tosiaan, tässä ei kartalla nyt ollut mitään noita apuja, että oliko auton tuunausliikkeet tai asekauppoja vielä. Vedetäänpä sen nopeasti tonne noin.
Katsotaan, jos tää antais vähän vapaammat kädet. Mä niinku oletin, että tässä pelin alussa ollaan jossain strippiklubilla niinku ihan automaattisesti. Niin, heti ensimmäisenä heti pääset ensimmäisenä tutustuttua niinku siihen niinku paljaaseen pikselipintaan. Siinä on pikselisilarit on heti nenäneessä, kun silmä välttää, mutta ei tässä nyt ole vielä. Vaikka tää virtuaali California tässä nyt onkin pelikenttänä. Siis, siis onhan tää niinku sillai siisti, mutta en mä mitään erektiot tästä saa. Et niinku mahtavan näköinen maisema ja tollaan. Ei tää mua hetkoa jota niinku sillä siis tuulta tai toiseen. Tosiaan en oo hirveästi ottanut selvää, mutta siis kyllä tää nyt mun mielestä on niinku odotuksiin nähdä, mitä mulla tietenkin oli aika paljon sen nelosen jälkeen, niin kyllä mulla on paljon parempi fiilis tästä näin kuin nelosesta silloin, kun mä ensimmäistä kertaa pelasin sitä. Niin. Siis se on peli, minkä mä oon pelannut kerran läpi, enkä koskenut sen. Paitsi ne lisäosat kyllä pelasin läpi, ne. Mutta... Tässä niinku heti tehdään semmoista järkevämpää tarinaa. Tää ei oo semmonen tyyppi, mikä pöllähtää jostain laivasta tai lentokoneesta ja sitten sulla on joku mystinen tehtävä maailmassa, vaan tässä on niinku ihan... Niin. Tässä nämä kaverit niinku pöllii autoja, se on näin homma. Michael on nähtävästi ryöstänyt menestyksekkäästi pankkeja, on nykyään menestyksekäs vanhempi herrasmies. Ja. Niin, ja sitten siellä oli se kolmas. Ja sitten oli se kolmas se Juisen näköinen jätkä, mikä... Laiha Juise. Rauha hänen sielulleen. Se asuu varmaan jossain räkälässä jossain... Ei, se asuu Trailer Parkissa. Trailer Parkissa, niin olikin. Nimenomaan. En mä tiedä asuuko se oikeesti, mutta mä luulisin, että se joo, ainakin siis tuntuisi kuuluvan sille hahmolle. Jotenkin mä näen tai olikohan se trailerissa. Jonkun naisen jalkaa pumppas jonnekin. No niin, kato, ensimmäinen trophy. Tosiaan pleikkari 3 versiota pelattiin ja sen takia ei päästy ihan heti pelaamaan. Totta, tässä kesti asennus mitä puoli tuntia? No joo, ku sellainen joo. Sitä luokkaa. Oli kans jotain, netissä oli jotain juttuja, että jos Xbox-version on ostanut, niin ei kannattaisi asentaa molempia levykkeitä, kun ne tulee DVD:ltä. Pleikkarit tietysti tulee Blu-rayina, mutta Xboxille tuli kahdessa DVD:ssä vissiin jo. Toisen saa asentaa, mutta ei sitä itse pelilevykettä. Knoppitietona. Mä luin tossa noin peliä jonottaessani. Varmalla. Joo. Nyt on klassinen biisi soi taustalla. Pitäisikö tässä olla niinku ilmajouset tossa autossa, että sä hypytät? Ei, tää on niinku joku importti hieno. Kato perkele. Joo, keskeltä kadua. Tässä on taas vähän enemmän painoa tässä autossa. Onks tässä, niinku vuorokauden aikoja? Mun käsittääkseni on. Mä en tiedä, vaihtuuko sen dynaamisesti silleen riippumatta siitä, mitä sä teet vai? Joo. Varmaan sitten, kun ruvetaan niin sanottua vapaa pelaaminen alkaa, mutta mä veikkaan, että tehtävät on taas silleen, että pitää aloittaa johonkin tiettyyn kellon aikaa tai jotain. Että haluatko skipata? Okei. Okay. Tai jotain. Joo, se äänsana tulee siellä niinku. Tää pitäis olla silleen niinku tämmönen kouvolalainen asenne, jos tää suomennettais täysin tää peli. Siitä vaan väsäämään poja. No niin, siinä tuli sekin selkeäksi. Tämmönen perinteinen. Aha! Okei, nyt ilmoitettiin, että voi mennä parturiin, jos haluaa. Tällä hetkellä on hirveästi jo parturoitavaa. Nää asuu tietenkin äitinsä luona. Siellä, kato. Onkohan tää nyt mutsi tässä näin? Okei, nyt sä voit Joo. Siellä on... Joo, okei. Voi safkaa, voi vetää Ja sitten on oma niinku. Ja tässä on tää niinku, että kaikilla on niinku tää oma elämä nää kolmella hahmolla, sit kun näin ruvetaan pelaamaan. Että on niinku, sä voit sit niinku, jos sä teet tehtäviä tai joku tietty tavoite on nyt käynnissä, niin sä voit hypätä niinku reaaliajassa tavallaan semmosen niinku Google Earth -tyylisesti taivaalle ja tipauttaa sit itse niinku toisen. Okei, nyt on taas pelattavissa. $250 sain tosta pölliä kuin urheilualta. Kyllä suhteellisen halpa. Kyllä nyt oli... Katsotaan. Tästä tulee näkö jotain prosentuaalisia, että miten tämä tehtävä meni. Voikohan näitä sitten pelata uudestaan läpi jossain tietyssä järjestyksessä? Niin joo, tässä on tämmösiä niinku... Mä en nähtävästi, että siinä oli joku kilpailu menossa, että olisi mun pitää olla ekana siellä ja kaikkea. Kato joo. Tossahan näkyykin vasemmalla ylhäällä, että voi pelata uudestaan. Mä on ihan kans kiva ominaisuus. Sitten voi vaihtaa vaatteita. Katsotaan, onko täällä jatkaa jotain tyylikkäitä rytkyitä. Kuinka paljon sä luulet, että sä tulet käyttämään aikaa tähän?
Mä oon vähän sellainen tota, yksilö, että mä... Kiva huppari muuta. Joo, ihan makea. Tota, mä käytän ihan liikaa aikaa tämän tyylisiin peleihin. Mä oon niin kova kompletionisti. Mm. Mun on pakko tavallaan niin kuin aina nähdä kaikki pelistä. Varsinkin jos mä tykkään. Tää nyt vaikuttaa kyllä tosi lupaavalta. Että... Mä vähän pelkään tätä itse asiassa. Tää niin kuin tulee viemään liikaa. Siis mä pelkään sitä GTA Onlinea, mikä tulee nyt parin viikon sisään sitten. Mä yritän niin kuin parhaani mukaan niin kuin välttyä siitä ihan kokonaan, koska se kuulostaa ihan pahalta. Ja mä tiedän, että jos siihen menee, niin mun Battlefield-kokemukseni niin kuin tulee kärsimään pahasti. Aha. Okei. Okay. Tää... Aha, hän nyt sitä autoja lisää pöllimään vaan. Okay. Tuot. Joo, tota, siis peli, jota pelataan netissä kavereiden kanssa, pelataan tehtäviä, tehdään, aiheutetaan pahennusta. Ja siis se pelin pitäisi näyttää samalta kuin tää. Se online-moodi pitäisi olla niinku se kaikki, mitä tässä pelissä on, niin löytyy kans siitä. Et se, niinku, se vaikuttaa joo pelottavalta, mutta tota... Kuulostaa aika pahalta. Kuinka paljon sä pystyt vaikuttamaan tähän ympäristöön? Jotenkin noita roskiksiin tai toi grilli tossa noin. Ja tässä on joku emäntä. Ja potkasit sitä haimaa sitten nähtävästi. No, mä oon tällainen väkivalta. Kato. No kiipesi. Sillä lailla. Pääset kiipeä siitä eteenpäin. Kato, jos mitäs mä lyön tota... Katsot, kyllä tässä näköjään aika... Okei. Okay. Jumalauta, barbecue-bileet. Tulee kytät tulee pysäyttää käyttöön kaveria ja naapurin pio. Okay. Otetaan tässä nyt vaan tämmönen niinku perinteinen sarjamurhaajan paketti. Otetaan noin. Kato nyt tota noin esimerkiksi, tuossa varjot on täysin niinku dynaamisia kyllä siinä. Ja sitten toi liikehdintä, mikä tuossa oli tuolla hahmolla, kun sä juokset. Törmää niinku johonkin. Vai mitä se tarkoittaa? Ei vaan siis tuo liike tuossa itsessään, tuo animointi tai niinku toi, miksi tätä nyt sanotaan. Niin täällä on selkeästi oma kävelytyyli sitä jätkää. Niin, siis se on niinku sellainen, että se ei ole niinku sellainen tietyllä tavalla tönkkömäinen tai sellainen niinku... Se on tosi hyvin... Perinteinen kyynärpääli ikkuna sisään. Kato, siinä pysähdyttiin. Ja mäkin teen aina noin, kun mä näen niinku automurraa, niin, että mä niinku pysähdyn just tasan siihen kohdalle. Siis nimenomaan, jos auton avaimet jää himaan, niin pöllitään joku toisen auto, ei omaa ikkunaa rikki. Aippas tota toi, niinku toi vesiposti jostain tuolta, kun näkyy joo, sellainen. Joo, se kyllä siitä tulee varmaan joku. Katsotaan kuinka pitkään se tulee, että jääkö se suihkuumaan vai niinku, tekeekö se semmoset klassiset, että niinku, sit tiedätkö, että se suihkuu joo vähän aikaa, se suihkuu siinä niinku 10 sekkaa. Lähteekö auto keu? Äsken niin kiva, että se ei tuu tosta auton läpi silleen. Se on totta. Eiköhän sitäkin se on, sitäkin on näkynyt. Mutta siis sä sanoit tuossa noin siitä, että sulla on vähän niinku paha historia näiden tämän tyyppisten pelien kanssa, niin mulla on mun ensimmäinen kokemuksen tämmöistä niinku oikeastaan ensimmäinen tämmöistä laajasta avoimen maailman niinku pelistä oli Just Cause 2, mikä Grönberg lainasi mulle. Ja. No 2 vuotta sitten kesällä. Ja tota, mä pelasin siinä kesänä, niin mä pelasin sitä muistaakseni 120 tuntia. Se on ihan... Joka oli vähän pelottavaa. Se on ihan... Pelasin sen melkein täydellisesti läpi. Mulla jäi kai 2 laatikkoa. Ja. Eli laatikoita oli joku 600 tyyliin siinä pelissä. Ja, ja ne jäi löytämättä. Ja sitten loppujen lopuksi mä kyllästyin, kun mä olin niitäkin ehtinyt joku 10 tuntia vielä. Ja tota... Tää joka tapauksessa vähän pelottaa niinku sen kokemuksen perusteella, koska musta tuntuu, että mä tuhlasin mun kesäni siihen peliin silloin. Se on ihan ymmärrettävä pelko. Mä kato. Luoteliivekin on monta erilaista. Totta kai tietysti eri no, Super Light Armor, Standard ja Super Heavy. Okay. Tämähän on niinku... Tää on se asekauppa nyt. Joo, tää on nyt se perinteinen Ammunition asekauppa. Katsotaan mitäs mutkia siellä on. Mulla oli joku vajaa 3,5 hunttia nyt rahaa, niin... Ja joku pistooli. Tää on ihan onnistuneesti mallintaa Los Angeles. Enemmän kuin katsoo takaisin sillä RPG:tä, granaatia, sillä minigani, pari konekivääriä, kiikarikivääreitä. Tää on aika lailla niinku mallintaa Los Angelesia joo ihan tehokkaasti. Että. Tässä on tota, nyt, ja sit kato joo, laskuvarjo. Tää vaikuttaa kyllä nyt todella lupaavalta. Siinä oli kans tiskin alla erilaisia, niinku sähköpistoolia, batongia, veistä löytyy. Batongia? Ei tää mikään ranskalainen leipomo. Batongi. Niin se on baton. Pamppu. Sivukahva. Kato, otetaan tommonen. Veitsi. Minkä? Pitää olla. Otetaan veitsi, kato, pitää olla kaverilla.
Astava mukaan. Okei, nyt sori, mutta mä haluaisin nyt, että sä menet pikkusen psykokset. Niin kuin käy puukottaa jotain vastaantulijaa. Mä käyn ensimmäinen vastaantulija. Joku, joka katsoo sua vähän vinoa. Katsotaan. Tai siis laitat sen katsomaan vähän vinoa. Tai päätät, että se katsoo sua vinoa. Okei, näköjään tosta tulee toi. Instagram. Puukko. Hei, tossa on joku niin vieton vastaantulija tai odottelee bussia tai jotain. Mä menen nyt tohon noin. Ja, mitä, hei. Se on aasialainen. No sit aha, niinku potkasit sen kuolijaksi. Ja nyt sit niinku... Pöllin silt rahat. Missäs tää... No se oli nopeella. No joo. No niin. No niin, siinä tuli verta kadulla. Kukaan ei... Kukaan ei nähny. Kukaan ei tehny mitään. Musta tuntuu, että sä kyllä itse asiassa työsit sen kätes sinne niin sen niinku vatsaan niinku kyynärpäät muuten. Kyllä se totta joo. Se ei näyttänyt joo, niinku se, mitenkään ihan hirvittävän hienoa. Mutta se kuitenkin stäpäs alaspäin, et se ei ollut mitään semmoista niinku, että hei ollaan meistä. Joo, et sä huikasit joo, joo. Metri yläpuolelle, joo. Et kyllä tässä niinku on, mä veikkaan, että tää on niin yksi niistä peleistä, missä niinku ollaan hiottu yksityiskohtia ihan niinku OCD-ihmisen tapaan, että tota. Otin tämän ruoskan tähän parkkiin, tiiätkö, keskelle viivoja niinku aina. Jääks ne autot tänne tiettyihin paikkoihin? No se on semmonen juttu, mikä mua kans tota, kun tuli puheeksi, niin tossa nelosessa otti päähän, et siis ne omat autot, kun niillä oli tietty alue, niin, minne pystyi parkkeeraamaan niin oman talon eteen ja sitten auto jäi siihen. Niin. Niin, tota, ne ei enää ollut siellä, niin, sit, jos niin sattumaan niin sä jätit ne vähän siihen viivan päälle tai jotain, niin mä haluaisin nyt tietää, että kun tässä on mahdollisuus, varsinkin siinä online-tilassa sitten, että se on semmonen iso, jumalattoman iso auto talli. Niin. Pistän mä rikkoa ton. Okei. Ah, kato! Puukata niitä. Jumalauta! Noniin. Nyt on poliisit jo perässä. Niinku rauhallisesti niinku potkimaan ikkunat hajalle ja yhtäkkiä ne hyökkäs. Joo, kato, mä yritän. Siis tässähän pitäis olla tota nyt niinku... Et sä pääse siitä ovesta sisään? En mä pääse tosta ovesta sisään. Nyt on sunnuntai ja se on suljettu. Katsi ehkä karata paikalle. Nyt sieltä tuli paikalle. Jo ambulanssi. No kato joo. Mä en kyllä tol ruoskaan pääse minne. Otetaan tästä tämmönen Fiesta. Joku Honda. Mikä tää on? On se varmaan lähempänä Honda. Lista näyttää jotain Civicilta. Joo. Onks nää muuten tota, nää autot, onks nää niinku aidon nimisiä vai onks tässä ei, tässä on nää, nää justi niinku tääkin on Civicin näköinen tai joku Blista. Ja mikä toi nyt oli toi äskenen jenkkirauta, mikä tossa oli alla. Ja kyllä siis näillä on kaikilla tämmöset niinku hassut nimet. Mä muistan, että oliks Porsche, oli Cometti ja tänne okay. Kaikki löytyy. Se on selkeästi taas vähän itsiltä kuulutettu. Joo, nyt tuli taas kaksi. Yritetään taas päästä nyt etsiä sitten se strippipaikkaa, että nähdään tissit. Tai mennään rannalle päin. Mennään rannalle päin. Se voisi näkyä bikinityttöjä. Missäköhän on ranta? Mihin päin sä oot menossa? Etelässä no tosta jossain. Ei nyt niinku ihan hirvittävästi. Tuolla näkyy, että tuolla on toi auton tuommoinen tuunaus meistä. Että... Joo, ja tuolla asekauppa tuolla oikealla. Miten jos mennään tuonne etelään päin? Eli tuossa näkyy tuo pohjoismerkki. Oikealla nyt etelään. Ei kun vasemmalla. Ei ole, kun nyt sä menet pohjoiseen. Kato nyt tuolla ei, kato S. Ei, mutta kato siis se on se tehtävämerkki. Aa, okei. Okay. Se N on se pieni N, joo, mikä pyöri tuossa kartan. Tässä kulmassa. Eikö nyt suunnilleen mene jonnekin sinne suuntaan? Hei, mikä biisi soi? En tiedä, joku hirveä jenkkirenkutus. Mä olen pahoillani, mutta mä oon ehkä joskus kuullut ton biisi jossain. Jos en mä tota, ihan väärin nähnyt, tossa oli Clucking Bell äsken. Jaa, mikä ja se on? Tämmönen tota, niinku KFC-apinointi. Okei, niinku Taco Bell ja KFC. Joo, joku tämmönen tota, helvetisti kanaa korissa tyylisiä annoksia. Sillä lailla. Joo, kato, nyt rupee näyttää sieltä, että vois olla. Siinä on joku iso silta tuli tuolta horisontista. Tosi vähän on muuten ollut pop-uppia tähän mennessä, kun on ajellut. Ei oo niinku ilmestynyt asioita tuolta jostain. Mä en oo kyllä huomannut sellaista yhtään. Joo, ei, siis mä kuulin, että joku oli sitä jossain kommentoinut. Sä muuten ajat niinku ihan rautatiekiskoa. Mä ajan joo nyt, mä en tiedä minne mä oon menossa. Tärisittääks ohjain? Kyllä. Aika itseasiassa runsaasti. Aha, siellä oli joku tolppakin. Uh-huh. Romotappas se auto. Ota johonkin kohtaan ja katsotaan miten se romottuu, jos se menee täysin. Katsotaan, ukkeli lentää sitä tulleesta. Toivottavasti sillä on turvavyöpää. Katsotaan, tuolla joku... Katsotaan, tossa joku tommonen. Toho. Ei. No, kyllä siihen damakeen tuli kyllä ihan ruttuun meni. Nyt jos etittäis niinku se jonkinnäköinen hyppyri päällä. Räjähtääköhän toi, jos mä parkkeerin, kun mä hävitän toi tietenkin murhamiehenä. Niin tota, jos mä suunnittelen tietenkin vähän lähemmäs parkkeja. Niin, ja sulla olisi ehkä voinut olla joku asekki. Mulla on mun mielestä pistooli.
Okei. Okay. Olisiko... No en... Tietenkin tällä puukolla on vähän vaikea lyödä. Se on... Ja sä voit mulla... heittää sitä puhelimella tai jotain. Mitä mä näin kuvittelen tuolla pistolla? Eikö mä olisin katsonut siellä kaupassa, että sulla on jotain? Ei, kun sä ostit vaan puukon ja nyt päästä... Ja kun ei ollut katsotaan pistolia, ei ollut rahaa, mutta puuttuu joku 40 siitä tai jotain. Okei. Okay. Hei, tossa on muuten oikealla tissi. Mikä sitä? Kato, kato. Kato. Oliko tissi? Tissi. Kato nyt. Tossa oikealla. Kato. Ihan helvetimoiset ryntäät. Kato nyt. Missä oikealla? Tossa. No vasemmalla nyt. Tossa. Ihan helvetimoiset. Oikealla. Tossa. Kato nyt. Siinä kato vasemmalla. Joo. Niin, ihan saatananmoiset ryntäät. Se on, se on se, mistä noniin, muistuttaa kyllä. Se löytyy. Eli hyvät naiset ja herrat, meillä kesti 41 minuuttia siihen, että me löydettiin GTA V:stä paljat tissit. Ai, ne ei välttämättä ollut isot, sellaiset. Isot niin, oli. Isot, ainakin niinku tripla DD:t. Mutta ne ei ollut välttämättä sellaiset, mitä te halusitte, joten mä luulen, että me pikkusen pidetään silmällä kyllä niitä. Mutta... Kyllä, tässä varmaan. Pitäisikö nyt mennä yrittää päästä takaisin? Siis mä ajan vaikka auton sieltä niinku lasiseinästä läpi sinne liikkeeseen. Ei mitään sellaista. Katsellaan vähän maisemia. Mä nyt niinku petyin tähän. No, tässä on niinku... Sä petyit tähän rantaan vai? Niin, mä olin silleen, että etelässä on ranta. Vitut siellä mitään on. No... Me, jos tavallaan me otan tie sinne niinku rantaan. Tää oli joku teollisuusalue. Katos, joo, nyt lähti vähän laposesta. Tässä on kyllä tämmöstä ysäri-glamouria täällä. Se on tää valoefekti. Aurinko on kyllä hienon näköinen tässä. No niin, Tesno. Hopitetaan Tesnaa. Joo, seuraavaksi niinku Dr. Alban. Dr. Alban, eiköhän tässä joku Vadislav on. Pienet Hathaway. Hathaway, joo. Tota... No, siitä alas vaan. Ei päästä. Aha, rekkaa jo melkein päällä. On tässä niinku kaikissa noissa, niinku, kun katsot näitä ohjaajavia autoja tarkkaan, niin niissä on kaikissa kiilto. On jo myös. Puskureissa ja muualla niinku eri tavalla. Ja ainakin mitä mä äsken olisin... Niinku, ainakin kuvittelin näkeväni, niin oli se, että ota toi auto, toi on paremmin. Tuo tallia, niin. Minkä takia se on parkkeerattu tommoseen paikkaan? Se varmaan se ei ole. No se on varmaan ajateltu, että sä käyt varastamassa sen siitä. Kato. No. No siinä ei ollut muuten itse asiassa. Siinä oli jotain ikkunaa. Albany Buccaneer. Muskeliauto. Tää niinku auto on oikeastaan tämmösiä tyyppejä. Toi äsken oli niinku kompakti, mutta tässä on toisaalta hälärit päällä. No sammo kyllä nopeasti. Joo. Autoissa on kyllä yksityiskohtia. Se tunnisti, että sä oot musta mies. Niin. Niin sen takia, että okei, tää on ihan ok. Ei mitään ajoestolaitteita, ne ohitetaan tyylisty. Kyllä tässä nyt niin kuin aurinko näyttää vakavasti. Ah, tässä on tää iso stadioni, mikä tässä on. Tuolla pelataan sit niin kuin jotain futista. Ja... Ai jaa, se joo, stadionilla niin kuin pelataan jotain, futista. Joo, täällä on jotain urheilutapahtumia. Okei. Okay. Voi mennä kattelemaan tyyliä tai jotain. Tennistä pystyy pelaamaan golfia ainakin. Että... Miten pitäisi löytää semmoinen tosi mellevä paikka ajattua autopaskaksi? Mitä on semmoinen ihme tämmönen niin fetissi, että pitäisi saada hajalle? No sit pointti on siinä, että jos sulla on, niinku, jos sulla on vapaa maailma, että missä sä voit tehdä mitä tahansa, ne. Niin A, sä tuhoat paikkoja, tai B, sä hankit jostain niinku seksiä. Niin joo, prostituoituja. Mitäs tää nyt menikään tää perinteinen, että tota, ajetaan viereen, viedään ainakin pimeälle kujalle, hoidetaan homma, että puukotetaan, että saadaan enemmän. Enemmän takaisin kuin mitä sä maksoit. Eikö se ole tää perinteinen? No en mä tiedä, siis niinku, näin mulle kerrottiin. Joo. Tota, takaohjelma sisään. Nyt me ollaan taas täällä. Ja me ollaan täällä. Mä oon niin tylsä, että mä nyt menen kattoo mitä sillä... Eikä me nyt ruveta pelaamaan tätä tota... Kato! Oh? Tolla saa varmasti... jotain. Niin, varsinkin musta jäbä, jolla kulkee puukko kädessä koko ajan, siis niin se saa ihan millä tahansa autolla. Joo, mä oon sille... väkisin. Tää on niinku joku... Muuten hei, huomauttaisin tässä ES-hörpymisen sivussa, että niinku aurinko laskee ja alkaa tulla hämärä. Kyllä. Tulee pimi, kato. Leimahtelee. Joo, nyt sitten kaikkea niinku... Oho! Oho! Vastaan tuli jo ne kaistaa. Tota, tällaisessa niinku ilta-auringon laskeutuessa, niin tota... Pitäisi etsiä ne kaikkein hämyisimmät niin boulevardit ja käydä katsomaan, onko siellä niin yön lintusia. Tässä tietenkin varmaan käydään tämän tehtävien niin kuin lomas läpi näitä perinteisiä. Tuolla on Santa Monica Boulevardin tyylinen ratkaisu siellä, mistä me lähdettiin itse asiassa. Tehän mulla on mitään käsitystä enää, missä se oli. En mä tiedä, missä me ollaan edes. En tiedäks tuota karttaa plaraa. Ei tietenkään. Mitäs vaan me tässä tekee vielä yksi tehtävä? No mennään vaan. Jos onko se toi S nyt tossa kartalla? Joo, se on se autokauppias justiin. Niin, mutta se vaan ehdottaa sitä, että niinku käy pölliin lisää autoja. Ei, mä veikkaan, että se on kato se seuraava vaihe tässä pelissä.
pääsee eteenpäin. Okei. Joo, elikkä mennään katsomaan. Nyt viimeksi oli hankaluuksia päästä etuovesta sisään, niin mennään tuolta takaovesta. Toinen auto tullut tilalla. Samanlainen. Joo. Näin, perinteistä. Okay. GTA. Joo, just niin. Täsmälleen samanlainen. Täsmälleen saman värinen vielä, joo. Ja mennään puukkokärsineen ja opottelee paremmasta liiksasta. Se tulisi enemmän kuin 250 nyt per auto. Suoraan vaan haimaan taas isku. Ei, nyt se puukko katosi jonnekin. Joo, se laitti sen taskuun kato. Eikä näitä työnantajaa mennä morjasta mora kädessä. Kato. Aha. Meillä on verta kato edelleenkin kädessä ja hias. Joo. Totta. No. Ketä toi muistuttaa tää näitä venäläiset tai murtava jäävä? Se on kyllä joku taas. Muistuttaa sitä yhtä näyttelijää. Luonne näyttelijä taas. Tää on joku tämmönen libanonilainen tai joku vastaava. Mm, tämmönen geniallinen maahanmuuttaja. Kultaketju kaulassa. On kyllä aika stereotyyppisiä, no, mutta no, niin, no ei sinne mitään sen kummempaa. Tämä varmaan kuuluu tähän pelin luonteeseen. Kyllä. Niin, niin kato, että toinen sai kuva seinälle. Täällä on vähän niin kuin selkeästi jonkinnäköinen ongelma. Silloin joo, se on tämmösiä antipatioita nyt. No. Joo, mutta selkeästi on persoonallisia hahmoja kyllä. Kaikki on niinku taas vähän överiksi vedetty. Vähän niinku rockstarin tyyliä kyllä. No niin. Mut kyllä tää niinku, jos sä niinku... Tää on nyt ilmeisesti se tarinatila itsessään. Joo, tää on nyt se story mode, mitä pelataan. Niin okei, sitä story modea se S tarkoitti kartalla siis toisin. Voi olla, tai sitten kaverin etunimi oli kuin Simeon tai joku, mikä se nyt oli. Vespucci Beachille pitää mennä. Okei, kuulostaa hyvältä. Sun autokin on jo käynnissä siinä oikealla. Mun auto on käynnissä. Mennään tällä vaan. Tää on kyllä todella tyylikäs laite. Tuleeko tää Lamar mukaan nyt sit vai? Ei. Jäi tolleen seisottaa. Kyllä se tulee. The beach. Ei, pitää ottaa messiä. Mä jotenkin, mä aistin tässä semmoista, että tää tulee päättyä tää näin ystävyys jotenkin huonosti. Joo. Siis totta kai toisessa tehdään makkaraa ja samaan aikaan sä selviät hengissä ja sä yrität kostaa sen kuoleman. Tällainen perussetti varmaankin. Siis, jos tuolla Trevorilla ja Michaelilla oli nyt jotain yhteistä historiaa, niin mä oletan tää prologin perusteella, niin mitenköhän tää Franklin nyt siihen sitten... Siis tää on todella mielenkiintoinen tää lähtökohta heti niinku. Ihan erityylinen, et eihän nois aikaisemmissa GTA-peleissä ole ikinä ollut semmoista niin kunnon, mun mielestä kunnon tarinaa. Kyllä... Tässä mennään taas siihen, että kun mulla ei ole mitään kokemusta GTAsta, millään tavalla niinku aiheuta minkäännäköistä niinku sellaista jee, pakko pelata tän takia, koska tää varmasti kertoo jonkun niinku mageen tarinan. Vapaat häröilyä. Niin, syy minkä takia mä oon niinku kiinnostunut tästä ja minkä takia mä tuun varmasti kokeilemaan tätä on sen takia ihan puhtaasti, koska kaikki muut on niinku helvetin niin, innoissaan tästä. Tätä on hehkutettu ja sitten mä katsoin noin, kävin siis kampista noutamasta yömyynnistä, niin innokkaita pelaajia oli siellä kyllä niinku pihalle asti. Että... Siinä on se harvinaista, että siinä on niin paljon jengiä sitten kyllä, tulee paikalla. Kyllä, siis mä veikkaan, että jos tää on Suomessa saanut näin kovan niin kuin vastaanoton, että tää on myyty kuin leipää tätä peliä jo nyt ennakkoon. Että en usko, että Rockstarilla kyllä tilinpitäjät joutuu kiristelemään hampaita ja repii hiuksia. Siis nehän oli, tää oli se, mikä maailman toiseksi eniten rahaa kuluttanut viihde. Joo, siis tämä on varmasti ollut kallista, tätä on mutta tehty on saanut, Rockstar on saanut jo rahat takaisin siitä, että koko produktista pelkästään ennakkomyynnien perusteella.
Ja siis totta kai tulee juoksevia kuluja, sit se GTA Online pitää olla serverit kunnossa, pitää tuottaa lisää sisältöä, varmasti tulee lisää osia tähän peliin. Niin. Varmasti tulee kaikkea mahdollista, pultataan tähän päälle, mutta tota, se on semmoinen pelitalo, että nyt niillä on, ne voi niinku vetää hatusta semmosia pelejä, kun sieltä tulee joku Red Dead Redemptionin jatko-osa, se myy kuin leipä kanssa. Mm, ja ne varmasti, kun ne tekee tämän tasosta peliä, niin kun tämän niinku jo näkee, että sit kun tää lähtee rullaa omalla painollaan, sulla on enemmän rahaa, sä voit tehdä mitä vaan tässä näin. Niin, niin. Tässä varmasti voi ostaa bisneksiä ja tehdä niillä rahaa, kehittää niitä. Siis voi vai kyllä voi. Kyllä tässä oli jotain, joku ainakin joku taksifirma oli ja oli joku mun mielestä joku lentokenttä, minkä pystyy ostaa ja sella kuljettaa aseet, kaikkea tällaista. Ja sitten tietenkin nämä ryöstöt itse. Okei. Okay. No niin, nyt joudutaan sitten flydaamaan, eks niin? Täällä on oksaleikkuri tuolla. Näin kato, sulla on utsi. Noo. Kato, nyt otti pisla. Ei tarvinnut, ei kato kannattanut ostaa sitä. Weapon wheel, beretta. Tulta munille. Bitch. No. Kun on ghetto-ampumiset. Ei kato, mut kai huomatkaa Franklin. Aseen sivuttaen käännettyä. Niin, huomatkaa, että Franklin ei ammu aseella sivuttaen. No, tota on kyllä aika... Aha, nyt tuli jo läpi. Tuli selkää tosi verrelle. Ei tota, tipahtaa niinku maihin hyvin helposti nämä viholliset, ne jatkaa kyllä ampumista. Pajamajan takana oli vielä yksi kaveri. Luonnollisesti pitää ampua koko liipas aina tyhjäksi. Joo joo, aina kun ammuttu yksikin laukaa, niin pitää vaihtaa liipasta. Tylyä. En itse en tota arvostaisi hirveästi. Mut siis nää... Et arvostaisi sitä, että joku ampuu sua munille. Niin, mun mielestä se on no, siis saat säkin vihdoin huomiota peniksellesi. No siis onhan se nyt semmonen tärkeä asia, että pidetään jonkinlainen niinku herrasmiesmäinen. Ja kaveri just lasautti lippaalisen sun läpi. No näköjään sekin, sitäkin on kyllä ammuttu tässä näin. Aha, kato. Okei. Sieltä tuli osa. Et sitten yhtään ton niinku pidemmälle. Kato näköjään, tässä pitää oikeesti, tää on niinku Max Payne 3, tässä pitää niinku yrittää olla suojassa. Hei tota, oliko tässä muuta minkäännäköistä niinku vaikeusaste säätöä? Ei, tossa ainakaan alussa. En mä oikein usko, että tässä on, että tää on kyllä tosi tota... geneerinen tavallaan se vaikeusaste, että sitten tietenkin tässä on tehtäviä, mitkä on varmasti ihan haista vittu vaikeita, että sitten oikeesti. Niin, niin. Mites tää nyt tässä niinku... myöskään, onks tässä missään niinku sun energia palkkia tai... Onks tää tota, tossa näkyy toi vihreä palkki tossa mun kartan yhteydessä. Joo. Ja tosiaan tää kiskasu, tosiaan tää kiskasu, eli sä painat L2 pleikkarilla kun pelataan, niin tota se vie heti niinku... kohteeseen. Se niinku tulee tämmönen nopea tähtäys tuohon. Eli hyvin lähellä tota Max Payneä. Kyllä, eli siis ja nimenomaan sitä Max Paynen taistelusta nämä parhaat puolet tässä. Kato, tosta räjähtää varmaan nätistä. Noin. Yes. Ja tota tosiaan sitten tää suojasta liikkuminen suojaa, niin se on tärkeetä. Ja tää kaveri sanoi siinä hyvin, että meet tuohon tota pikapin taakse piiloon. Ja sinähän se kannattaa mennä. Mitä meitä ammutaan? Koska kaveri sanoi niin, nyt sun pitää... Kyllä. Onko tossa on maassa joku toinen ase vai onko tää kyllä, putki tai... Kyllä, siinä on näköjään joku. Haulikko. Haulikko se on. Tehän sen tolle etäisyydellä. Kokeile. Katsotaan, kyllä tässä varmaan päästään. Oho. Ylhäällä. Otetaan tosta haulikko käyttöön. Kyllä tässä hajoo niinku paikassa ihan nätisti. Okei, nyt tuolta tuli lisää. Viimeksi sut ammuttiin, jos tätä on tosi kaukaa, tuli se viimeksi. Musta tuntuu, että sut ammuttiin viimeksi tosta ylhäältä, minkä sä äsken ammuit, mut... Joo. Toi... Älä suotta, ryntäile vaan sinne niin kunnolla. Jotenkin vähän pelkää. Kato, sieltä sitten bensatankki. Tää on muuten silleen, että voi vaan kuvitella niinku... parisuuden kriisejä, mitä tämä peli tulee aiheuttaa. Jos NHL 14 oli paha, että niinku Facebookissa näkyy, että hei, et nyt ollaan sitten niinku niinku leskiä, niin. NR-leskiä, niin mitä tämä niinku aiheuttaa parisuudessa? Kuinka paljon niinku naiset ei tule ymmärtää tätä? Et niinku, et mikä tässä on, niinku, että sä tapaat ihmisiä? Ja... Niin, siis joo. Huoria ja kaikkea. Niin joo, sä petät mua huoria. Niin joo, mitä sä haluat katsoa ne pikselitissä?
totta. Siis tää on niinku, tää on, vaikka tietenkin naisiakin tätä pelaa varmasti ja on suosittu siis pelaajien ihan sama sukupuolesta riippumatta tota hardcore-pelaajien ja muidenkin alalle tota, tai pelejä harrastaville, mutta siis tota, onhan tää nyt siis tämmösen perinteisen heteromiehen niin kuin hiekkalaatikko tää peli. On, ja Lego-setti. Joo, tässä on ei, niin, tässä ole, ei tässä ole mitään niinku chanssiäkään siihen. Kyllä, että tää on niinku niin tän ehdoilla tehty, että kato, aika hyvin saa ilmaa tähän. Ja sit meni aika lähellä muuten auto. Huomasin kanssa. Ja tässä on tota se jotenkin, mikä mulla on aikaisemmin ollut näissä tota, GTA, niinku tässä ajosysteemeissä ollut se, että tota, tuntuu, että niinku liikaa liikennettä, että sulla ei ole tilaa liikkuu. Että sä et voi niinku ajaa semmoista rämäpäistä supervauhtia joka paikkaan. Että sä oot koko ajan, niinku, sä vakolaroit enemmän tai myöhemmin. Että se ei ole niinku taidoista kiinni tai muusta eri autoista kiinni, vaan se on vaan se fakta, että siellä on niin paljon liikennettä. Että tota, tuli muuten hyvä auto vaihtuu tähän näin. Tuossa pärrällä tyyppi liikettä, sehän meinaa vasta, että mun pitää ajaa takarenkaa sen, se on nurin. Tälle. Ajetaan vielä tosta, ei tarvii ampua sitä. Take the bike. Okei. Okay. Kaveri ottaa auto ja meitsi lähtee. Okei. Okay. Hieno siinäkin on radio. Radio soi, täällä on kato. On hoidettu styrkat pyörääkin. Joo. Tällainen matkapyöräratkaisu. Ja pyöränkin fysiikka on niinku ihan suht ok. Ei ole semmoinen kelluva, kun näissä aikaisemmin se on ollut semmoinen tosi... Arvaa, mikä mun kävi mielestä. Tunnata. No. No ajaa toi tietysti johonkin. No, tähän jätkähän lentää voltilla ja sit mä kuolen ja mä odottaa alusta. No niin, se on harmittava semmoinen sivuvaikutus tossa. Muuten hävis se veitsi, kun mä kuolin tossa noin. Mä otin tuon tehtävän alusta, mulla ei mun käsittääkseni ollut enää veistä. Oho, kato. Okei. Pystyn ampun pistoolin pyörään sellaista. Hyvä, että yhtäkkiä niinku ruuhka jollain tavalla selvä, niinku kaikki lähti tuonne vasemmalle. Niinku, tää oli parempi kuin töötti. Tota, mä yritin painaa tota, L1:stä, eli saisi toinen ase. Aha. Lose the cops. Joo. Yritin saada sitä asevalikkaa liikenteeseen, että oliks mun se veitsi vielä, mutta näköjään L1:stä ammutaankin sitten. No, mutta sä saat ainakin poliisit nopeasti paikalle. Joo, varsinkin kun mitä tää kyysää tai varmaan huumeita tai jotain nois lokeroista takana. Mut meni vähän ohi, että minkä takia tää oli nyt se. Onks tää niinku tosi harvinainen pyörä, mikä piti pölliä vai? Ei hajoakaan. Jotain oli siellä siis niinku vatoslokosten kanssa niinku tekemässä. Joo, siis siinä oli, että onks se jossain jengissä se jätkä, millä nää pölliä tai ja... En nyt oikein päässyt selville. Oli sen verran toi leveetä toi slangi näillä jätkillä. Voi hyppyrit. Joo, todella. Heti näki niinku mahdollisuudet tohon hyppyrille. Kyllä tässä varmaan tulee olemaan kans niitä stuntteja, mitä jengi on tykännyt harrastaa. Että. Eli tässä selkeästi tota, hävii tää poliisien kiinnostus, jos sä vaan pysyt tarpeeksi kauan noista. Se näkee helikopterikin pyörii tuolla jossain. Tässä kartta. Noniin. Ja nyt se katsotaan. Ja sitten tässä on tää tota, navigaattori näyttää, että vedä uukkari, kuinka monta metriä että sä käännyt, kuinka monta metriä on kohteeseen. Ah, kato joo, tossa jalkoja, on tuo luku tossa. Jalkoja, maileja, tietenkin on amerikkalaisen systeemi. Aha, käännyt pienet... Ennenaikainen kääntyminen. Jes, ja nähtävästi tänne. Ehkä. No siinä se kaveri on. Ensimmäiset fiilikset taistelusta, siis tommoista oikeesta, se alkuhan oli semmoista, eihän ees osunut mihinkään poliisit. Mm. Kyllä tää joutuu vähän miettimään, mitä tekee. Oliko se aika lailla Max Payne? Oli, kyllä siis nimenomaan toi suojaan meneminen. Nähtävästi, jos tässä nyt kun osais, ei ole sormet solmussa koko ajan, niin pystyisi liikkua tosi helposti suojasta suojaan. Joo. Et tota... näpäytyksillä ja muilla. Tää nyt ei ihan hirveesti anna ohjeita, että tota, auto on siinä. Ja ihan, tässä ei nyt ihan kyllä kädestä kiipeä pitää. Kiipeä tuonne tota. Katolle. Totta kai mä kiipeisin. Trailblazer, joku tämmönen lisätavoite. Headshottejakin olisi pitänyt vetää, kato. Katsotaan, okei, no ei täältä hirveesti maisemia näe. Että. Ei oo hirveen korkea, mutta tää voisi olla tietenkin joku sinko tai joku piilos. Totta kai, tietenkin siellä on sinko. Sinko. Strangers and Freaks, eli nämä on näitä tämmösiä vapaaehtoisia sivutehtäviä mun käsittääkseni. Ja nämä on jo niinku... Kato vähän tonne niinku taivaanrantaa tietyllä tavalla tai tonne niinku... Kato tonne jotain hyönteisiä tässä, näetkö? Tommosi höttiäisiä tai jotain. Tähti taivas on, tai tommosia ruskean raiden näköisiä pilviä. Sitten siellä on kato blimppi, ilmalaiva. Totta kai, niinku kaikissa peleissä on niinku tietysti ilmalaiva. Ei oo veistä joo tosiaan. Ei, joo, ei välttämättä, niin pikkusen ehkä saattaa olla vähän liian kaukana. Lamar.
Tekstiviesti. Tää joo, se tuli jotain. Se soitti. Joo, okei. Okay. Mitä sit tohon nyt sanoo? Mitä mä soitan sille? Vittu, se lähtee mulle viestejä. Kato. Ah, kello on 01.48. Minuutit kuluu kuin sekunti. Noniin. No Franklin niin sillä kesti nyt vituttaa tehdä tämmösiä juoksupojan hommia ja saada paskaa likseen. Musta tuntuu, että kuka tahansa... Niinku, tämmöisestä urheilua tästä niinku 250 alaa. Kyllä. Tää, kaikki meistä voi varmaan samaistua tähän tilanteeseen. Joo. Katsotaan tosta. Meneekö valo rikki, mitä veikkaa kuin ammuta? Ei. Ei mennä niin jääväriksi kuitenkaan. Heti alkoi jengi kiljuuteen. Kohta poliisit paikalla. Tää. Kato, meni itsestä tää tohon. Ei voi jotenkin... Ei voi hypätä katolta. Tai noin pois varmaan voinut. Mutta... Okei, eli sitten se on joku naisten käy. Onko toi strippiklubi? Onko toi strippiklubi? No niin, ja heti niinku vaihde kakkoselle. Tänne, mä veikkaan, että siellä on jo vaaleanpunaiset valot. Horny girls. Tää nyt vaikuttaa enemmän kuin hyvältä. Siellä on jengi pihalla. Mitä vittu ne tekee pihalla? Täällä on alastomia pikselinaisia. Mitä? Hirveä meitä. Mitäköhän huutele? Put that away. Se on vetskari auki. No refunds. No sehän on ihan selkeä. Sitä vaan. Onks se... Vanilla Unicorn. Otaks aluks vähän viinaa? Buy a drink for $10. Otaks uus? Ota nyt parit. Tuleekohan tässä jonkinlainen pörinä? Todellakin. Päällä. Tää on vähän niinku tarkoituksena. Kohta lyyttää tuolla jossain vessassa. Siis muista jättää rahaa suihin ottaa. Ei, nämä on kunniallisia tyttöjä, ei nämä harrasta. On noin, totta kai. Siis en sano, että kunnialliset tytöt ei harrasta suihin ottaa. Siis kunnialliset tytöt on kaiken paras. Kato, anni. Rupeaa kato olemaan vähän. Ja... Joo, nyt kun ollaan vetty 3 shottia tähän 2 minuuttiin, vähän niin kuin perinteinen tiistai-ilta lähikaupakas. Okay. Pikkusen kato, joo, kyllä nyt tää on nyt... Oi, vähän alkaa sumentua. Kyllä, katso. Mitä nois? Aha, kato. Nyt alkaa flaksi käymään. Private dance. Tämmöisessä kunnossa. Okay. Aha. Hä? Okei. Okay. Private room. Aha, kato, sillä on ihan nimi. Sapphire. Joo, todellakin. Totta kai, kato, noni. Nähäänköhän, mitä tuolla tapahtuu. Noni. Noni. Hyvät naiset ja herrat. Tissit. Tunti. Tunnissa. Tunnissa löytyy. Ja yritettiin olla mahdollisimman nopeet, kyllä se varmaan vielä nopeammin. Joo, siis niin kuin todellakin mehän kuulettiin täysin kaikki. Touch and flirt. Miten mä... Make sure the bouncer doesn't see you touch her or you'll get thrown out. Okei, tässä on tämmönen minipeli. Eli sä voit niinku läppiä, stripparia. Noin. Tykkääks tästä? Kunhan vaan niinku... Kunhan vaan niinku tota portsari. Okei, mun pitää katsoa. Okei, mä tiedän missä koskee. Eli... Pikovinkkinä, R2. Aha, nyt tuli ja ohjeetkin. mitä? No niin, spoke hävisi. No niin. Okei, okay, läpi. Läpi pitää. Tuolla oikeassa alakulmassa on mittari, like Sapphire. Joo. Mitäs kaikkea sitä pystyy niinku... Millä siihen vaikutetaan? Se pitää saada täyteen selkeästi. Mitä se sitten tapahtuu? En mä tiedä. Se on niinku ehkä jotain hauskaa. No. Painos nyt helvettiin siitä. Toi siis tää on niinku selkeästi vittu. No, on noin portsella tommosia vittumaisia. On. Se mitä tatuointoja. Olisi jossain strategisessa paikassa. Portsari on poissa. Läpi. Tää on siis tämmönen selkeästi tämmönen peli, mitä niinku meidän Jaakkima tykkää harrastaa. Joo, siis mä ostan tän takia. Ei tohon mittari ei vaikuta mikään. Mä en tiedä, pitääks mun niinku jotenkin läppi silleen... Flirtti, tuolla oli X on flirtti. Mistä se vaihdet on kuvakulma?
Ei, tässä voi vaan siirtää. Tähän on tietenkin, kato... Ei, kun tossa on tossa press jotain to change the view. Joo, kai sille, että tykkää niinku tälleen vaarastaa nainen, että jos mä niinku hipelän sitä silloin, kun toi poke kattoo ja vedän sitä pokea lättyyn, niin onkohan mä sit niinku... Mittari menee heti täysillä. En mä tiedä, mutta niinku kyllähän tää nyt jotenkin pitää ratkaista. Tästä jotenkin... Jotenkin tulee mieleen nää Skyrimin nää tota... Joo, todella. Täällä siellä, eikö siellä ollut kasi? Tulee nuoli polveen. Joo. Alastomia tanssia tota jossain juottolassa. Totta kai. Eli jos mä käyn lämpäämässä niinku tätä eikö monena. Tää on nyt mittari muuta, pitkällä niin niinku mittari uudestaan. Mittari pitkällä. Nimenomaan mittari pitkällä nyt niinku massi tiskiä saada uudet. Meillä on mittari pitkällä. Rahaa kuluu. Nimenomaan, mut sitä saa lisää. Aha, no, tässä pystyy niinku... Mä haluan kans tietää, mitä tapahtuu, että tää niinku... Voidaanko mun muuten laittaa tää YouTubeen? Koska tässä on tissi. En mä tiedä, no kun ne on pikselitissit. No mut siis niinku, ne on niit saatanan tiukkoja ne mulkkuverit. Okei. Okay. Aha. Ja nyt sä lennit ulos. Tää on rasismia. Vittu. Tää on rasismia. Niin. Musta mies ei saa hiipelöidä valkoista naista niin. Kolme kertaa. Markus. Sä et, no joo. Mä en osaa, joo. Niin, sä et osaa. Pitää selkeästi mennä käymään strippiklubeissa useammin. Että no todellakin siis sillä lailla. Tää oli aivan täysin epärealistista. Kyllä siis mun kokemuksen mukaan niin koskea saa, mutta ei katsoa. Mitä se meni? Ei, siis riippuu mistä saa ohjeet. Et jos tyttöystävältä, niin, niin aika lailla jotenkin niin. Onneksi se on nukkumassa. Okei, no mutta joka tapauksessa, joo. Hei, siis tehtävä suoritettu, tissit löydetty tunnissa. Tissit on löydetty ja autolla mennään niinku, sivuluisuus täällä. Mä luulisin, että niinku tehokkaat pelaajat, hardcore-pelaajat ja PC-pelaajat löytää sen jo puolesta tunnissa. Jos sä saat tuon mittarin täyteen, niin kertokaa, mitä sitten tapahtuu kommenteissa. Joo, todellakin, me halutaan okei, tietää. Okei, tässä on nyt joku nainen, mikä selkeästi on sillä tosi lyhyt haame ja... Ja se on sun äiti. Toi on niinku Rihanna 30 vuoden päästä. Keltaiset silmät. Aha, se käyttää aineita. No, oliko se jotenkin epäselvää tässä vaiheessa? Tyli sillä on donitsit korvissa ja sanon... Kato! Käytä niinku liikkeet aikamoiset. Eihän tää niinku motion capture juttua ollu. No, siis... Aikamoiset ihan huokaset sun muut kaikki kiiltää tuolla. Aha. Noni. Mennään auttikaan. Tää on siitä niinku autetaan lähimmäistä. Mitä sen piti tehdä? Mun piti mennä jonnekin. Nähtävästi täällä on joku... Auto. Onkohan tää joku tuttu? Tuolla menee joku. Go to tow truck. Tonya. Katsotaan. Naisia pitää auttaa. Me ollaan saatu naisilta tässä pelissä niin paljon. Niin autetaan nyt meidän sisarta. Mä edelleen niinku jotenkin mietityttää, että miten sen stripparin saa niinku sillain niinku tyytyväisen. Pystytkö sä pistää siihen semmoset mustat palkit leijuun niin tissien päälle? Ei siis mulla ole mitään merkitystä sillä niinku... Ei me kyllä saakeli voida ottaa sitä. Kyllä se on varmaan pakko jonkin näköinen niinku pikselöinti tehdä siihen, että niinku nää voi... Pikselöidyt tissi. No se on nyt niinku perseestä niinku noin YouTuben jutut sillä lailla, että... Eikö niinku... se voi laittaa tätä K18 leimaa, jos se kysyy kai, oletko yli 18? Se voi muuten olla totta. Sieltä löytyy semmoista saastaa, esimerkiksi noi Tanssii tähtien kanssa extra-klipit sieltä, mikä mun pitäisi olla K65. No niin. Kyllä siellä varmaan joku tällainen. Ja nyt me otettiin, hinaus autio taas niin kuin normaalin tyyliin, me ei tiedetä yhtään, että minkä takia. Koska eli me ei kuunnella, me ei kuunnella yhtään mitään, tätä dialogia. Me tykätään meidän omasta äänestä niin paljon. Se on totta. Nyt... Etkö mä just, et, ah, tosta mä just meidän läpi. Sanoa, että niinku, et sä varmaan pääset niin. Taas vetää uukkaria. Sen mutta... takia tää näyttää tää. Eli... Aha. Noin. Joo, just noin sellainen vitut yleisestä omaisuudesta. Niin, sitä varten maksetaan veroja ehkä. Ehkä tää muuten sen takia oli tää 250 niin pieni summa, kun meni puolet verottajalle. Toi oli yhtään hauska juttu. Ei ollutkaan. Mä en tiedä, kello on 2 aamulla. No se on totta. No niin, mennään seuraava kohteeseen ja katsotaan mitä siellä tapahtuu. Todennäköisyyksien mukaan pitää taas ampua joku. Se on hylätty auto.
Mikä helvetin romunkeräjä tästä yhtäkkiä? En mä tiedä. Tää jotenkin nyt... Kuka sen käski siihen? Siis tää nainen pyystän apua, että se yritti lopettaa huumeiden käyttöön, se vissiin tarvii rahaa. En mä tiedä. Se pitää jotain tehdä nyt jollekin tyypillä. Tää jeesaa. Pystyykö tässä vaihtaa kuvakulmaa muuta kuin tatilla vähän? Joo, kato, selektis näköjään. Pystyy. Hienoa. On vähän tämän lähempi. Vielä vähän. Kato joo. No mennään tällaisella. Vasemmalla. Heitä vähän kylkeä. Noi. Tässä on tässä kuvakulmassa on se ongelma, että sä et näe mitä sun auto niinku sivussa okay. On. Tossa on tommonen. Joo. No, kato joo. Olkos hienot ohjeet. Eli tota... Noin. No niin, nyt otettiin jonkun randomia auto tosta. Ei just. Franklin raukkaa. Elämä on vaikeaa. Ei jumalauta, seuraavaksi on niinku kulutetaan puoli tuntia niin siis puristelmassa finnejä jossain huoltoasemalla vessassa tai kyllä jotain. Mä veikkaan, että tässä mennään siihen suuntaan, mutta pitää sanoa, että mä yritän kyllä nyt sitten ton strippimittarin saada kyllä täyteen vielä niinku tän vuorokauden puolella. Meinaaks? Joo. Mennään takas sinne strippilolaan. Ei tämmönen niinku järkevä duuni tässä oikeesti. Mä ammun sen poke. Totta, se voi olla vaihtoehto, mutta siis niinku varmasti pokeampuminen niinku korostaa sun niinku miehisiä ominaisuuksia ja sun osakkeet nousee heti joo, niinku naisten puolella. Safiirityttönen on heti ihan, käy ihan kuumana no. Siellä. No. Tässä on jos valmis. Jos mä dokattaisin ensimmäisenä sinne, niin paitsi että ne kaikki rahat menee siihen viinaan. Miten jos syötään se ja... Onkohan se vaihtoehto tässä? Eikö tai jos ole... hinataan se strippo, no joo, ei. Niin mitä tää kuvio on aikaisemmin mennyt mun kokemuksen mukaan, että siellä pitää tota, ostaa tytölle juota, vaan se maksaa se joku pepsi siellä joku 70 euroa. Mm. Siis jäpä sen takia, että se maksaa. 96. Niin. En tiedä, en ole jenkeissä käynyt strippiklubeissa. Mikä et sä siitä mene, se on väärä paikka. Katso, pitää mennä tuon vasemmalle. Joo, tosta. No. Joo. Tää pitää ehkä ihan, okay. Ihan oikea sekoittaa. Eli tää punainen alue varmaankin. Aha. Onks toi tatista? Ei ku... Ei, joo, joo, tuolla on diipäristä. Okei, Tony on nyt mun kaveri nyt sitten. Hoitaa hommat, aha. New contact. Pulling favors. Kyllä, unhook bonuskin tuli siitä. No niin, missä se strippauspaikka olikaan? En mä saanut rahaa ees tästä. Tää on ihan kusetusta. No, tää oli joku friendipalvelus. Sä sait Tanyan. Joo, mitenköhän hyötyy siitäkin jo? Joo, ja se sanoi, että se on paikalla silloin, kun hommia tapahtuu. Se on joo, kato, ja mun auto sen. Totta vaihdat tohon noin. Ai saata tommoinen. Joo, to. Mikä toi on? Niin kuin Toyota. Niin joo. Ei kyllä, tää tota... Vortti. GT vaikuttaa paljon paremmin. Oletko tähän mennessä tyytyväinen siihen, että sä maksoit tästä jonkun 90 euroa? Joo, todella. Ei, siis mä oon niin väsynyt, että mulla on ihan sama, mitä tapahtuu tällä hetkellä, mutta tota... oon, lähtökohtaisesti oon tyytyväinen, koska... Mä niin, mun filosofia on se, että tota... Siis mä muutenkin kuulutan mun rahaa kaikkea paskaa aina, mutta tota... Tää nyt ei siis kuulu siihen. Siinä on F ja S. No, seuraavasta oikein. Tota, joo, et niinku rahaa kuluu kaikkeen shaiseen, mutta jos tulee tämmönen merkkitapaus niinku... Sä ajat sen strippipaikan ohi. No mut kun mulla on joku kahteen tanssiin rahaa, et en lennä pihalla. Myy auto tai jotain. Eikö tuolla pankki tai jotain, sieltä saa rahaa? Ei. Missä? No toi dollari, eikö se on se autokauppa? Siellä on varmaan joku rahallinen tehtävä. Mä haluun nyt rahaa. Joka me voidaan kuluttaa strippauspaikkaa. No nimenomaan, heti kun ja, tulee... Tisseen. Mitäs mä käyn ostaa puvun tai jonkun... Jos sä myyt vaatteista jotain. Joudun myymään itseäni kohta varmaan. Se on kiinni. Mitä et helvettiä? Et ton takia sä et päässyt niinku alun perin sieltä etupihaltakaan no, ja sen takia sä puukatit pari jätkää ja sen takia me jouduttiin ongelmiin kanssa. Onkohan tää nyt niinku se, että se oli silloin kiinni ja niin, nyt taisi niin. Auki tää. Ei. Ei. Ei ole. Se on varmaan sen takia, että tuolla täällä etupuolikin oli kiinni aiemmin. Että... Aha. No niin, kato jo, se tekee jotain kauppoa siellä. Okei. Okay. Scusi. Okei,
Mä aisin tässä semmoista pientä, tiedätkö, juttua, että jossain vaiheessa Franklin on niinku kalifin paikalla tässä näin. Meinais. Joo, kyllä. Enkä nyt tarkoittanut tätä mitenkään rasistisesti. Siis meinaat tätä näin, tätä niinku autoliikettä ylipäätään. Joo, tai jotain tällaista. Mutta onko tässä nyt tullut oikeastaan vielä vaihtoehtoa siihen, että sä voit vaihtaa hahmoa? Ei, no siis oli siinä tutoriaalissa ja siinä, mutta... Niin, mutta siis se, että et sä et voi tässä kohtaa nyt vielä... Ei. Tämä siis... varmaan jollain tavalla tämä tarina kyllä niinku risteytyy. Kyllä. Että siis... on alussa pakko pelata tällä jäljellä. Mä veikkaan itse asiassa aika nopeasti, koska tota... Et sä juosta himaasta. Ei, kyllä mä käyn hakea sen katossa. Vaunun tosta. Mä nyt jotenkin tykkään nyt oikein. Niin, mä just sitä, että sä oot niinku fiksoitunut liikaa tähän just tähän siis kärryyn. Tää on ihan... Mitähän näitä autoja on niin maailmalla liikenteessä? Ei hirveen moon. Siis te, mihinkä tää malli perustuu. Tuohan tää nyt... Siis... Se tulee tulta! Katsotaan, minkälainen tossa on toi konepelto näkyy. Oi oi! Aivan vitun sekava. On kyllä. Sillain niinku yhtäkkiä mulle tuli paha olo saman tien. Vedän bussiin kylkeen. Ei, vedän bussiin kylkeen. Siis tota... Mulla siis... on jotenkin... Siis niinku mä oon kärsimätön tästä pelissä. Mulla niinku... Sä haluut vaan niinku tästä tapahtuisi koko ajan kaikkea päätöntä. Niin, siis sillain niinku et mennään laskuvarin hyppäämään, mennään tehdään jotain no niinku siis tyhmiä täs, juttuja. Siis sehän on tässä näin, että tässä on niin paljon potentiaalisia juttuja, mitä sä voit tehdä. Siis ei oo kaikkia välttämättä vahvista. Ei vaihda siihen kolmanteen per niinku... Kuvakolman just tohon noin. Mut sit tota on niinku... Mennäis tällä paha olo jo. Tässä on niin paljon sukeltamista, niinku urheilulajeja ja kaikkea mahdollista. Tässä niinku... Tässä ei tekeminen loppu ihan heti kes. Onko täällä handsfree? Rikkoo nyt lakia. Aha, kato joo, nyt siellä on, että... Kaveri oli vähän kusettanut, se oli pöllinyt tota jutut, mitkä piti viimeksi viedä perille, niin se ei ollutkaan syyttänyt. Kato, siinä on myynnistalo. Niin kiinteistö oli aika paljon pelin mukana tulevasta kartasta. Ei vielä siitä, pelin mukana tulevasta kartasta oli merkitty näet tota... Myynnissä olevat talot. Myynnissä olevia taloja, niitä oli ihan älytön määrä tää kartalla. Laitkohan se käsijarrun päälle? Mikä se laittaa? En minä en tiedä. Tosta ei vissiin mennä sisään ihan. Sä et pääse hyppäämään yli siitä portista. Mä oon muuten edelleenkin silleen, että helat ei ole ihan täysin. Tässä varmaan kannattaisi mennä syömään jonnekin kohta. Pääskään tästä kiipeä yli. Ei. Find a way. Pitkaa sen niinku. Kyllä tässä niinku, tästä tulee joku muurin pätkä, mistä pääsee yli kohta. Ei. Uima-alas osastolle pitäisi nyt päästä. Kato. Okei, okay, stealth mode. Hiivitään hiljaa. Niin, geneettinen ominaisuus. Eikö siis? Tää on tota... Hiitto tuli niinku todella hallaahamainen kommentti. Hitto, kun mulla olisi nyt se veitsi vielä. Mut joo, tota... Nähtäis taas tehdä jotain hanttihommia, jotain pitää pölliä. Pitäis pölliä auto? Kyllä sanoit joku locked garage, jotain tollaista. En tiedä, katsotaan pitää puukottaa jotain. Niin kuin... Siellä on nyt joku puutarhahoitaja-auto. Mä pahoittelen myös sitä, että me ollaan vähän hiljaisia tässä, koska mun osalta se ainakin johtuu siitä, että mä yritän jotenkin niin kuin keskittyä tähän, että mitä helvettiä tässä ylipäätään tapahtuu. Ja sit siitä, että niin kuin me tosiaan niin kuin kello on jotain 2:30 yöllä, että ainakin mä olen jo hiukan pikkusen väsynyt tässä. Joo, kyllä tässä on niinku tuutolaulun aika jossain vaiheessa. Joo. Tissit on nähty, ne on todettu hyväksi. Tissit oli ihan... Huomataan, että niissä on paljon potentiaalia kaikille pelaajille, mutta tota... Eikö se voi mennä tuohon ovelle ja avata vaan sitä? Kyllä sanoit, että pitäisi kiivetä jonnekin yläikkunalle. Se niinku... Katolle piti päästä. Eli nyt jos otetaan meille tämän pitkän tähtäimen tavoite, niin tota... Katolle pitää päästä, sit pitää päästä syömään. Ja sit me voidaan... Kuka siellä oli? Aha, mä jäin kiinni. Se oli. Nyt nopea. Nähdään tää, että kuinkahan niinku, mistä mun pitää ottaa alusta tää tehtävä. Koska GTA 4 on se, että mun piti ajaa sinne ja... Joo.
Siinä pystyy skippaa taksilla, niin kuin varmaan tässä. Ah, okei, portilla. Ei toi mikään hirveän vaikea, mutta siis... Katsopa sinne alemmaksi, että pääseekö sieltä. Kato siis, tää on tässä etupihalla tää jäävä. Toi tyyppi pyörii tuossa noin. Leikkaa tai nurtsii, näet. Okei. Toi oli se, mikä näki, mut... Joo. Eli kato nyt mulla on yhtäkkiä Helot täysin. Energiat täynnä, mut aseet löytyy kans. Niin, tää on jälleen kerran, eikö se vois voinut mennä vaan ampua sen puutarhurin siellä? Niin, tässä nyt ei saanut vissiin sitä perhettä niin kuin jotenkin hätistellä. Tuolla menee korvetta. Autoja on nätin näköisiä ovat. Ja maisemat. Maisemat on käytössä, että tulee joku mimmi, mikä on Starbucksin kahvitörppä kädessä. iPodi. Hihas. Yes. No kipeä. Kipeä. Et sä siihen päässä, sun olisi pitänyt mennä sieltä ylempää, mistä sä menit. No mut miksei sinne tulla siitä yli. Noin. Okei, ja mitä sä täällä olit tekemässä? Mun piti päästä katolle. Mun piti jostain niinku kiivetä, sanoin, että siellä oli joku avonainen ikkuna. Katolla? Katsotaan, tästä tulee jotenkin joo. Onko se kattoikkuna tai joku muu, mutta tästä tuli joku nyt ohje. Climb on the car. No tää meni mut viimeksi ihan täysin ohi. Joo, eli tästä näin ja sitten... Mitä se huusi? Onkohan tää Michaelin talo? Mitä veikkaat? Okei. Okay. Tää oli niinku... Mä luulin, että toi oli niinku skriptattu tapahtuma yhtäkkiä niin, lähti niin, päälle tosta. Mut se oli vaan niinku... Okei, okay, no niin, on hyvä, että me ei joutunut niinku ihan kadulta aloittaa. Okei. Okay. Okei, nyt tuossa niinku kartassa näkyy noin hahmot. Joo, ja nyt toi Mimmi meni tonne. Sä et pääse... jotain takedownia. Okei, okay. Sun pitää mennä ton sinisen... Tässä on niinku lapset. Mä veikkaan oikeesti, että tässä on nyt semmonen hommeli, että... Sun pitää mennä sitä kautta varmaan... Sun pitää mennä tuonne vasemmalle, mistä on sininen pallo, koska sun pitää mennä tuon tässä... keittiön kautta. Tai sit sun takana tuossa vasemmalla on ohi. Kun ne kattoo ton... Okei. Okay. Pystytkö sä ajaa ovesta läpi vai? Ei. Auki sit tästä. Okei, no se oli sellainen positiivisesti tehty. Joo. Autovarkaus, kukaan ei kuollut tai loukkaantunut. Kukaan ei kuollut, kukaan sen on traumoja. Sitä varten vakuutukset on. Simian. Mä en tiedä, siis mullahan on siis sellainen niin kun ongelma monien pelien kanssa, esimerkiksi vanhat Doomit, tämän tyyppiset pelit, niin ne aiheuttaa mulla vähän pahoinvointia. Siis tää liikehdintä vai? Joo, siis sitä sanotaan joksikuksi, niin että jo, niin aika usealla ihmisellä on sellaista. Kato. Joo. Mitä? Jätkä on mun tuolla takapenkillä aseenka. Kato joo. Tää on Michael. Joo. Tästä tuli nyt tää yhteys. Okei. Okay. Kato, näin tää tapahtui tää tapaaminen sitten. Okei. Minkä takia se oli tuolla autossa sisällä? Meni vähän ohi. Se varmaan tässä dialogissa just kerrotaan, että minkä takia se on siellä, mutta eihän me nyt mitään niin oikeasti juonta seurata. Ei, se on sitten, kun pääsee himas rauhassa pelaamaan. Niin, mä olin kertomassa sitä, että niinku mulla on se ongelma joissain peleissä, että tulee vähän semmoinen pahoinvoiva olla niinku liikehdinnästä ja tämän tyyppisestä. Ja osittain se varmaan liittyy jollain tavalla niinku ruudunpäivityksiin ja tämän tyyppisiin juttuihin. Niin, että se ei saa ja silleen... Ja mulla on tässä näin semmoista pientä lievää sellaista, että just tää niinku liikehdintä aiheuttaa tällaista pientä niinku... No. Tää toki voi olla, että tää korostuu puhtaasti sen takia, että on tosiaan vähän väsynyt. Mm. On vetänyt vähän liikaa sokeripitoisia juttuja, että pysytään hereillä ja niin edelleen, niin edelleen, niin edelleen. Että Okei, nyt kerrotaan siis selkeästi. Kato. Et siellä oli joku liehittelemästä vaimoa siellä keittiössä. Okei, eli nyt ajetaan sitten ikkunan sisään.
Se oli hienosti. Okei. Okay. Jaha, nyt vaihdettiin. Nyt tulee nyrkkitappelun niinku perusohjaajat sitten. Okei, eli väistö tulee. Hetkinen, eikö tämä ollut samat, tämäkin ollut tuota, tässä Max Payne? Joo, hyvin samalla. Samantyyppinen. Tässä on ihan mekaniikka, voi väistellä ja lyödä takaisin. Aha. Strength statia, voi poweria voi kehittää, joo. Ja nyt käytännössä niinku urheilemalla. Mm, salilla pitää käydä. Okei, eli mitä enemmän sä käyt salilla, niin sitä enemmän saa aiheuttaa damagea tappeluissa. Mm. Kiipeet nopeemmin. Ja ja kestää paremmin kans näköjään. Niin. No, kannattaa liikkua. Voi jumalauta. Tästä tullaan taas siihen, että kuinka paljon tästä niinku puhuttu tavallaan etukäteen, että kuinka paljon jengi käyttää tämmöisessä pelissä niinku urheiluun ja niinku pillubonkaamiseen. Mm. Et siis silloin niinku eikö se olisi vaan niinku silloin jotenkin kaikille hyödyllisempää tehdä sitä niinku livenä. Joo. Se sama aika mikä tässä näin, niin niinku vois tietyllä tavalla käyttää siihen, että minkä takia tällaisia pelejä on olemassa. Okei, eli nyt demotetaan muuten sitä, että vaikka tässä päästiin pelaa Michaelilla, niin tehdään tää vaihto. Okei. Okay. Ja tässä näkyy nyt näiden tyyppien nää statsit kanssa. Tää aika hidasta tällä näytistä. Eli tässä on niinku tässä näillä on kaikille joku ominaiskyky. Spesiaali. Ja sitten tota tässä näkyy. Missä se näkyy se niin joo, toi spesiaali. En mä tiedä mikä se on, mutta joo, et okay. Ei oo hirveen vahvea, että stealthi on hyvä. Sitten tässä on tää nuorempi kaveri, millä on sitten vähän niinku paska ampuu verrattuna. Michaeli. No katsotaan, mitä tapahtuu tässä. Eli tää lähtee jotenkin tälleen pannaa ylöspäin ja sit zoomataan taas ennenkin. Okei, tässä tää on niinku tämmönen lataustauko, mut siis joo. Kuinka nopeesti tää tapahtuu? No ei kyllä hirveen nopeesti. No kyllä tässä, no siis olisi voinut tietenkin sille jotenkin hyppää suoraan, mutta toi oli mun mielestä kyllä. No siis kun vertaa siihen, että miten tossa niinku esimerkiksi Drive San Franciscossa tapahtui. Niin, että se menee silleen. Niin, että se meni silleen sujuvasti tietyllä tavalla. Se, niinku, se flow oli tässä näin. Tässä näin, niinku, käytännössä pleikkari huutaa tuolla noin, että kun se lataa tota. No nyt tuli kaikki, että voi käydä leffassa ja huvipuissa golfaamassa, pelaa tennistä. Okei, meillä on tällä hetkellä aikaa mittarissa niin kuin 1,5 tuntia me ollaan pelattu tätä. Niin kokeillaan jotain sellaista vapaa-ajan. Sporttia, joo. Mikä tästä ensimmäisenä läheltä? Mennäänkö leffaa? Ei ole mitään urheilijan nuorikaa. Se mennään käymään leffassa, mennään hakemaan safkaa. Koska joo, se pitää nyt vielä nähdä. Niin kuin ruoka. Joo. Oliko joo, ruokaa ja, niin kuin ruokaa ja mennään elokuviin. Dinner and movie. Joo, mutta yksi. Niin, tää on niinku oikein elämän simulaattori, että yksin syömään ja leffaan. Aika nyt sanotaan, että jotkut tehtävät voi aloittaa pelkästään tietyllä hahmoilla. Vielä se auto on vieläkin ikkunasta iso. Joo. Mistäköhän tässä nyt olisi sit safkaa? Mikäs tässä oikealla kadulla oleva vilkkuva on? Tässä on sinipunainen vilkkuva pallo. Various events. Tämä on joku liikkuva. Joo, joku tyyppi pölli nähtävästi toisen lompakon. Aha, meni vähän ohi. Niin päätit kevyesti sellainen. Ammus. Ai. Niin tää on aina ratkaisu rikollisuuteen. Okei, oho. Väärä nappi. Ammu! Mitenköhän se tippu? Ei kuule hajoakaan, mutta jos oli rahaa, niin otetaan se. Totta kai me otetaan se. Oi, tossa on kiva auto. No käydään palauttaa, katsotaan kannattaako palauttaa. Jos sieltä tulee joku 50, niin... Se on varmaan tuo sininen pallo tuolla noin. Joo. Tää on nyt joku tämmönen. Joo.
Brad Paisley sai radiossa. Country-tähdet. Ei, tää on kyllä Johnny Cash, en mä tiedä. Ei, tää on kyllä Johnny Cash. Joku sellainen. Ei, ehkä Brad Paisley. Okei, sut lähti 4,5. Siinä on 4,5 hunttia rahaa. Joo, mä sain 5 hunttia siitä. Ja sit nyt mä sain niinku... Niin, sä sait 50 niin, siitä käytännössä. Niin, eli kannattaako palauttaa? No on taas tämmösiä juttuja. Onks tässä joku karmasysteemi? Mä en usko, että tässä on karmasysteemi, mut nää tietenkin voi aiheuttaa jotain tiettyjä tapahtumia, jos tommosen pikkusenkin jutun teki. Et varmaan tässä on tietää, että joku pöllinen, joku käsilaukukin, että palautat se jollekin vanhalle mummolle tai jotain. Siis tässä voi olla mitä vaan. En tiedä mitä kaikkea, mutta... Okei. Okay. Mutta se on ihan kiva, että 4,5 huntin takia sä ammuit ihmisiä ja varastit auton. No se on tavallaan jo aika rankkaa, mutta tää on Amerikkaa. Et... Niin ihan totta, totta. Vähemmästäkin tää tapetaan. No, esimerkiksi niin. Siitä on syntynyt väärään kaupunginosaan. Missä sitä ruokaa? Mä en nyt tiedä. Mä yritän... Hei, tossa on joku. Tää on ihan... Ei, se oli auto. Ei, se oli auto, mutta tässä on joku... Huh? Senior Buns. Se voi olla ihan mitä tahansa niin kuin eläkeläisten jumppakerhosta. Niin kuin se voi olla. Sämpylä-baari. Kebab. Taste our rump. Okay. Mutta eikö tää pitäisi näkyä kartassa tällainen paikka? Ei. Mä en tiedä. Yrittääkö sä ryöstää se vaan käydä syömässä? Jos mä menen sinne sisään, okei. Okay. Ei. Eli täällä on varmaan lakko. Ei, tänne ei vaan open, siinä lukee joku paikka. Tässä on joku. Mut siis eikö noissa noin kuin ruokapaikoissakin pitäisi olla jotain niinku tota merkkiä kartalla? Mä en nyt oikeesti kun toi sano niinku, että ei tos kyllä mun mielestä näkynyt mitään. Katsotaan kohta karttaa. Tätä voi mennä vaan johonkin. Hit and run. Open. Olisiko tää nyt täällä ollut? Ei. Ei toi nyt kyllä näytä niinku avoimen paikalta. Ei todellakaan. Ei tässä nyt kyllä niinku mitään ruokaa. Tuossa on golfia, tois tarjolla. Tuo on taas noita kysymys. Se on kuullut päättänyt, että niinku, et kyllä sä vaan niinku pärjäät tolla. Ai kai se sit on. Mennään leffaan. Mistä sulla? Oikein tässä on, tuolla on parikin näkyy tässä vasemmalla ja oikealla ylhäällä. Mennään ton. Voi ottaa tommosen kivan merkin. Kepsi vielä perillä. Oho. Tää on tosta joku tommonen hirveä murhaaja-auto. Runneri. Eikä tarvi huolehtia noista varashälyistä, kun... Ottaa suoraan kaveri. suoraan valoon ja sit vaan kaveri ulos. Mun on kyllä pakko sanoa, siis kyllähän tämä vaikuttaa hyvältä ja kyllä mä tuun tätä pelaamaan. Ja mä varmaan kulutan aivan liian paljon aikaa tähän, mutta mä en edelleenkaan ole niinku hirveän niinku vakuuttunut tästä. Tiedätkö, ei mulla tule mitään sellaista niinku sellainen niinku erektiota tästä, että vittu, tätä on pakko pelata ja tää on niinku niin upea ja mahtava. Tää on niin valtava pläjäys kaikkea. Et siis mun visio on silleen, että mä haaskaan elämäni aluksi tähän kampanjaa, tähän tarinaan ja sitten rupeaa katsomaan, niin kuin, että mitä... Tietenkin noita tehtäviä pitää varmaan tehdä noita sivujuvan niin kaikkia muita katsella, mutta sitten rupeaa häröilemään enemmän siinä tarpeeksi massia ja omistaa jotain lentokoneita sun muita. Ne. Aivan. Okei, eli siis nyt ollaan leffateatterissa, katsotaan mikä siellä on illan pääelokuva. Ja... Paitsi et pääseekö sinne? Joo. No, oli se, joo. Siellä on joku erillinen tollanen. Katsotaan. Tämmönen pitäisi olla kyllä. Todellakin. Katsopas, sä pystyt oikealla tatilla nyt. No masturbating. Just. Sä pystyt oikealla tatilla niinku katsomaan ympärillesi kai. Katsotaanko tää ketään muita? On muuten todella niinku yksinäinen olo. Joo. No, tässä just niin näkee tää, että tämmönenkin on niinku tehty tähän peliin. Et kuinka moni ei edes käy leffassa tässä pelissä? Kuinka moni ei, tavallaan on laittanut tän tänäänkin koneeseen suoraan ja...
Tämä on tämmöinen joku italialainen taideelokuva. Kilpailu siitä kaverin kanssa, kuinka monta huoraa se tapat, tai kuinka kauan kestää päästä kartat päästä päähän, tai tällaista. Voi olla. Joo, siis kyllä nämä on tällaisia niinku käsittämättömän määrän kyllä varmaan tehnyt tänne tämmöisiä niinku aivan täysin tämmöisiä niinku maailmaa elävöittäviä asioita, kuten niinku just kaikennäköisiä mainoksia ja tällaisia elokuvia, ja varmaan niinku täältä löytyy varmaan vaikka minkä näköistä tällaista, joka niinku tietyllä tavalla ei kuulu pätkääkään tähän peliin. Tai niin, tietyllä tavalla siihen pelikokemukseen, mutta tähän peliin ja tämän pelin maailmaan ne tuo sen niinku olennaisen asian. Niin, no, siis mä taas näen tämän silleen, että Rockstarin nykyään tämä toiminta on sitä, että ne nimenomaan kun ne lähtee tekemään peliä, niin tekee tämmöisen pelimaailman eka. Ja sitten ne tekee sellaisen pelimaailman, että sä voit käytännössä jonkun järkevyyden rajoissa tehdä mitä vaan siellä. Ja sitten sinne laitetaan tarinaa, juonia, hahmoja ja tällä. Mutta kyllä tässä näkee, että tätähän on tehty tosi kauan ja vantaamuksella, että niin kuin kaiken näkeminen tässä pelissä tulee todennäköisesti ole aika mahdotonta. Ottaa huomioon, että tässä niin kuin elokuvassa ilmestyy joku hermafrodiitti. Nyt mä niin kuin missä kokonaan, mitä tässä leffassa varsinaisesti siis tapahtuu. Tämä on nimenomaan niin kuin no, mutta siis niin kuin kuulostaa sinänsä ihan hienoa, että tässä on kuitenkin niin kuin vuohi ja hermafrodiitti ja taivaaseen ulottua tikkaa, että niinku kuulostaa ihan semmoiselta niinku normaalit lauantai-elokuvat. Tää on joo, todellakin. Mut joo. Pitäisikö hei kuule meidän lopettaa tästä tältä illalta tai tältä yöltä tähän näin, että niinku oikeastaan siinä oli tää niinku tällainen toivottavasti hyvin valaiseva niinku katsaus tähän GTA Vitosen niinku alkumetreihin ja meidän ensimmäiseen puolentoista tuntiin. Tissi nähtiin, pikkusen päästiin hipelöimään persettä useamman otteeseen, siihen kyllä meni 80 alaa. Mentiin ampumaan paljon ihmisiä, pyöstiin paljon autoja. Paria puukotettiin, yhtä niinku tökättiin haimaa, tässäkin muuten näkyy peffa justiinsa. Kato. Joo, todellakin. Tämä voi mennä niin kuin hardcore pornoksi kohta. Tässä oikeastaan muuta enempää sitten tapahtunut. Tässä pikkusen niin kuin päästiin tarinassa ja tässä vaiheessa eteenpäin. Mutta tässä voidaan oikeastaan niin kuin sanoa jo sitä, että kuinka vähän me päästiin 1,5 tunnissa eteenpäin. Se on kans me ei päästy mihinkään tässä näin. Me vasta niin kuin 2/3 päähenkilöstä saatiin käsiin. Että, niin kuin, tämä on varmaan kymmenien tuntien. On jo satoja siis tunteja kevyesti. Satojen tuntien peliä. Kyllä tätä varmaan siis, jos tämän ostaa ja tähän paneutuu, niin ei tarvii tänä vuonna mitään muita pelejä varmaan hankkiakaan. Että niin, ja tämä on se asia, mikä mua pelottaa. No se on pelottavaa ja se varmaan pelottaa monia muitakin ihmisiä. Niin. Mutta et siis jos tämän pelkän niinku pääjuoneen menee 30 tuntia, niin tässä voi kysyä. Enemmän varmasti. No mutta siis sanotaan vaikka 50 tuntia. Voidaan kysyä, että kuinka helvetin paljon sulla voi olla vapaa-aikaa, että sä pelaat tämän. Tämä on niitä pelejä, mutta tämmöisiä onneksi tulee, minulle on kerran 3/4 vuodessa. No ja ongelma, se tuntuu olevan, että ne tulee aina kaikki Rockstarilta. Se on joo, se on semmoinen firma, minkä nimimerkillä Red Dead Redemption, ihan liian paljon aikaa. Red Dead Redemption 2, se kun tulee, niin sitten taas sama juttu. Että Nimenomaan. Aivan. Mutta hei, tämä italialainen taideelokuva saa jäädä sikseen. Me lähdetään nukkumaan ja niinku, tai itse asiassa Markus lähtee nukkumaan ja mä rupean tekemään tätä sitten loppuun. Niin, että te saatte lapsukaiset mehustella. Todennäköisesti on paljon eetterissä. Muitakin, mutta ei onneksi. Ei ole niin hyviä kuin meillä. Niin, eikä meidän selostuksella että, ja meidän ihanilla äänillä. Kyllä, copyright. Vastaavaa. Nimenomaan. Mutta hei, pitäkää hauskaa, muistakaa rakastaa toisianne ja ennen kaikkea jättäkää kommenttia ja kertokaa, mitä te olette löytäneet tästä pelistä jo. Että ei sen kummempaa. Se on niin kuin Jaakkima ja Markus, hyvää yötä ja kauniita unia, jos jaksatte käydä nukkumaan tämän pelin jälkeen. Hyvät yöt.